Yes. Ei muuta kuin tervetuloa Fastlaneen. Fastlane on Golden Ticketin maksuton koulutussarja, ja Golden Tickethän on markkinoinnin ammattilaisille suunnattu valmennus, jossa on 10 viikon verran mentorointia ja muuta koulutusta, missä sitten rakennetaan tämän 10 viikon aikana oma markkinointiyritys. Ja siellä pääsee työskentelemään sitten mun ja Suvin kanssa myöskin yhdessä, mutta tänään ei ole tavoitteena pitää mitään yrityspressiä Golden Ticketistä, vaan oikeasti antaa teille arvokasta tietoa, millä voitte edistää yrittäjyysunelmianne todeksi. Me ollaan pidetty nyt tämä bootcamp, Fastlane jo muutaman kerran eri teemoilla, ja näistä on tullut ihan sika paljon hyvää palautetta, että tästä on ollut oikeasti apua, niin kuuntele tämä aika nyt kanssa oikeasti kunnolla. Ja meidän aihe tänään on ihan superherkullinen. Me ollaan valittu tarkoitukseltaan luku 5000 €, sillä perusteella, että se aika hyvin vastaisi monen markkinointiammattilaisen kuukausipalkkaa sivukuluineen. Ja halutaan ravistella teidän ajatuksia siitä, että jos tämä kuulostaa tosi isolta, niin ajattelette vielä liian pienesti, koska tämä ei oikeasti ole mikään älyttömän hankala temppu, jos sulla on oikeat työkalut sen tekemiseen. Ja toivottavasti pystytään tänään antaa teille konkreettisia työkaluja siihen. Tästä materiaalista saa ottaa screenshotteja, voi ottaa muistiinpanoja, meitä voi tagata, oivalluksia voi jakaa someen. Mä löydyn nimellä Suvi Living, Janni Kitti ja sitten Golden Ticket löytyy goldenticket.fi-handlen alta. Ja yksi syy, miksi me pidetään näitä, on se, että me uskotaan aidosti siihen, että tiedon ja osaamisen jakaminen ei ole mitenkään meiltä pois. Me ei oltaisi itse päästy tähän pisteeseen yrittäjinä, jos me vaan puuhattaisiin laput silmillä poteroissa. Ja totta kai meidän tavoitteena on myös saada ihmisiä mukaan meidän kevään kierrokseen. Ei mitenkään sitä piilotella, mutta tämä on varmasti arvoa luova setti ihan jokaiselle. Ja jos me ollaan teille ihan uusia, me otetaan myös nopeat esittelyt. Täällä on ainakin mullekin paljon uusia nimiä linjoilla. Meillä on tässä siis Suvi. Suvi on 5 vuodessa laskuttanut 1 000 000 € markkinointiyrittäjänä ja luonut henkilöbrändin. Ja me erityisesti fanitaan kyllä sitä, että siitä kun me ollaan tutustuttu, niin Suvi Livingiä ei ole vielä olemassa, vaan sä olit kotiskattalla ja nyt sä oot Suvi Living ja on ollut Mimmit sijoittaa asuntoihin podcasteja ja nyt sitten taas uutena aiheena myöskin olet henkilöbrändiin luonut tämän. Mä sanon Maybe Baby, lapseton elämä podcastin. Eli Suvi on musta ihan esimerkki siitä, miten paljon pystyy uudistamaan omaa tekemistä ja markkinointiyrittäjänä luomaan itsensä uudelleen. Suvin urapolku on mennyt niin kuin yrittäjänä, sivutoimisesta yrittäjästä, somemanagerista, markkinointiyrittäjäksi, henkilöbrändin rakentaminen ja nyt sitten pystyy aina uudelleen rakentaa semmoista tekemistä, mitä itse sinne omiin päiviinsä haluaa. Ja me ollaan Suvin kanssa tutustuttu alun perin niin, että Suvi on tullut mun tiimiin hommiin. Mä olin ehtinyt aloittaa yrittäjänä noin 5 vuotta ehkä aikaisemmin kuin sinä ja olin pienellä etumatkalla, niin sait vierestä seurata mun tekemistä hyvinkin läheltä. Totta. No tässä vieressäni on Janni Kitti. Janni tosiaan, sä oot ollut yrittäjänä reilu 6 vuotta, jos mä oon ollut 5. Ja Jannihan työllistää tiimissään reilu 20 markkinoinnin freelanceria ja ammattilaista, erikoistut ruoka- ja ravintola-alalle. Ja Kippis Creative tuottaa digisisältöä kuukausittain yli 1,5 miljoonalle suomalaiselle. Sä oot tosi intohimoinen foodie, innostuja. Sä oot sellainen tyyppi, jonka jokainen haluaa nurkkaansa, varsinkin yrittäjyyden alkutaipaleella. Saako flexaa kanssa välissä? Joo, saa. Koska siis tämä, mitä sanoit, että 1,5 miljoonalle suomalaiselle, niin me ollaan tänään suunniteltu juuri mun yrityksen laajentumista Ruotsiin, joten meidät löytää pian myös Ruotsista. En olisi kyllä ikinä uskonut silloin. En mäkään. Te nyt tiedätte vähän sen meistä, kuultaisiin tosi mielellään myös teistä. Kirjoittakaa tuohon chattiin ihan silläkin, että tiedetään tässä koulutuksen aikana ottaa huomioon, oletteko tällä hetkellä palkkaduunissa, oletteko yrittäjä, oletteko sivutoiminen yrittäjä tai mikä muu se sun nykytilanne on, niin kirjoittakaa tuohon chattiin, niin lukastaan siitä kanssa vähän teidän nykytilanteita, niin voidaan tässäkin sit huomioida, kun puhutaan näitä bioja läpi. Ja pidetään tuo chatti muutenkin aktiivisena. Tuntuu, että bootcampiläistä varsinkin tuossa viime viikolla, niin sieltä tuli aktiivisia hurrauksia ja sydämiä ja juttelitte kanssa keskenänne. Me poimitaan koko tämän koulutuksen ajasta kysymyksiä talteen ja palataan niihin sit ihan lopuksi, niin voi vapaasti laittaa kysymyksiä. Siellä on näkynyt myös, että moni on käynyt vastailemassa niin kuin toisillensa myöskin, niin hyödyntäkää tämä yhteisö ja se, että teillä on täällä linjoilla niin samanhenkisiä ihmisiä samojen ajatusten äärellä kuin tekin. Joo, meidän hypoteesi oli, että täällä on varmasti paljon palkkatyössä olevia, jotka miettii seuraavia moveja. Mehän ollaan mainostettu myös meidän Golden Ticketia ja Bootcampia ja Fastlanea aika vahvasti sellaisella kulmalla,
että työllistä itsesi markkinoinnin ammattilaisena, joka johtuu tietysti siitä, että tunnistetaan nykymarkkinan tilanne, että työpaikat on aika kiven alla, varsinkin markkinoinnin työpaikat, ja ollaan haluttu lähteä rohkeasti herättelemään teidän ajatuksia siitä, että itsensä työllistäminen ei ole ehkä niin vaikeaa, mitä monet kuvittelee ja luulee, vaan se voi oikeasti olla mahdollisuus tässä markkinassa. Ja tiedän, että tästä reilun tunnin päästä sinulla tulee olemaan siihen paljon enemmän avaimia. Mä lukasen tuosta muutamia teidän vastauksia, koska tallenteella ei nuo kommentit näy. Eli meillä on täällä nyt livenä linjoilla on palkkatyössä, palkkatyö plus sivutoiminen, loistavaa. Meillä oli sama, kun lähdettiin yrittäjäksi. Itsensä työllistäminen kiinnostaa, osittain sivutoiminen yrittäjä, mutta palkkatöitä, opiskelija sivutoimisena yrittäjänä, markkinointikoordinaattori. Kuulostaa siltä, että kaikki olette täällä ihan niin kuin oikealla asialla. Tuossa on vielä kans ihan pian valmistun yliopistosta AMKista, ohjeistan sivutoimisena yrittäjänä töitä. Sulle haluan Iines vinkata, meillä on Spotifyssa Katariinan jakso, ja Katariina on lähtenyt yrittäjäksi suoraan koulun penkiltä ja käynyt kanssa meidän Golden Ticket-valmennuksen, tehtiin hänen kanssaan haastattelu. Suvi pystyy ehkä linkkaamaan sen tuohon chattiin. Yritän tästä. Ja myös mun ihan ehdoton vahva oikea käteni tiimissä Ellen, niin mä oon aikoinaan vähän väkisin repässyt sen suoraan valmistajana, kun sä ajattelet, että ei kun mun on pakko mennä mainostoimistoon oppimaan, niin kyllä voi myös työllistyä yrittäjäksi suoraan tuolta koulun penkiltä. Riippuu tosi paljon vaan siitä, millaista kokemusta jo on. Ja tässä on itse asiassa vielä haluan ottaa tuosta yksi kommentoi, että YT-syistä loppuivat työt, niin tiedän, että tällä hetkellä linjoilla ja ylipäätään somessa ja muualla on paljon semmoisia, kellä on tämä tilanne, ja mullakin lomautukset oli aikoinaan se viimeinen niitti, mistä mä olin, että nyt mä haluan lähteä sinne yrittäjyyteen ja tekemään asioita, missä minä voin vaikuttaa, enkä odottaa, että mitenköhän minun nyt käy taas sitten seuraavissa lomautuksissa. Ja samalla pieni chattimoderaattori, niin jos näette tuolla mun nimeä, niin kirjoittelen tässä samalla. Yes. Haluan Nealle sanoa henkilökohtaisesti moi. Nea tuli eilen bootcampiin mukaan, niin me chattailtiin siellä alustalla vielä. Moi Pauliina. Mä oon nähnyt Pauliinan kanssa monessa tapahtumassa. Okei, no niin, loistavaa. Ja bongailkaa siis kans toisiaan eteen. Moi moi. Hyvä. Lähdetään suoraan syvään päätyyn, eli tässä on suoraan ajatuksia, mitä tekin olette jakanut meille. Eli sitten kun ollaan tässä pisteessä, niin tähän asti olette ehkä kuvitellut, että palkkatöissä on turvallista, taloudellisesti vakaata. Yrittäjyys tuntuu valtavalta riskiltä. Sä et ehkä halua tai kuvittelet, että sä et voi olla esillä. Mä olin aikoinaan tää silloin, kun mä lähdin yrittäjyyteen, että mä en voi olla esillä. Ja tässä mä nyt puhun teille täällä koulutuksessa. Ei tiedä, mitä osaamista myisi. Ei kukaan varmaan halua ostaa sitä, mitä mulla edes olisi tarjota, jos mä tietäisin, mitä tarjota. Ei mulla ole tarpeeksi verkostoa. Mun täytyy saada lisätyökokemusta tai kouluttautua lisää. Niin tämä on sellaisia asioita, että nämä on semmoisia, mistä kannattaa saada itsensä kiinni ja miettiä sitä, että onko nämä nyt oikeasti totuuksia vai ei. Ja se itse asiassa, mikä näille kaikille on yhteistä, on se, että nämä ei ole mitään ultimaattisia totuuksia, vaan nämä on uskomuksia. Ja ne, ketkä on ollut bootcampilla, niin on näistä kuullutkin jo paljon. Mutta nämä on semmoisia, mitkä on sun onnistumisen jarruina, sun tulevan myynnin esteenä, ihan siis kaiken toiminnan esteenä, jos sä ajattelet näin ja hoet tämmöisiä asioita itsellesi tai mielessäsi. Ja nämä on siis semmoisia myöskin, mitä me ollaan itse Suvin kanssa taklattu. Mikä noista on semmoinen, Suvi, mikä sulla resonoi eniten? Mun pitää ihan ikänäkö alkaa painaa. Ei oikeasti. No ehkä en voi enkä halua olla itse esillä. Että sitten jotenkin kun pääsi siitä yli, niin se muutti paljon asioita. Mutta aika monet näistä on sellaisia, jotka sitten niinku resonoi. Voiko sä nyt olla esillä? Nyt mä voin olla esillä, mutta rehellisyyden nimissä kyllä mäkin tuossa ihan 5 minuuttia ennen, että en mä halua ja entä jos sinne ei tule ketään ja haluan tavallaan puhua siitäkin avoimesti, että yrittäjänä joutuu välillä epämukaviin tilanteisiin, mutta jos et sä koskaan laita itseäsi esille tai ota mahdollisuutta epäonnistua, niin ei koskaan myöskään onnistu. Mutta että edelleen välillä vaivaa huijarisyndrooma ja erilaiset pelot. Ja niin silloin on tosi kiva, kun ei ole siinä tilanteessa yksinään, niin kuin mäkin sanoin, sitten pidetään hito hyvä tallenne, että jos täällä ei ole ketään livenä, että ei se haittaa. Että sitten kun tekee yksin yrittäjänä, niin sun pitää samalla olla myös se sun cheerleaderi. Mutta se ehkä, mitä Golden Ticketissä meillä on tosi tärkeää, on just se, että siinä on se yhteisö, ja mitä bootcampillakin on ollut, ja mitä nytkin näette, kun olette linjoilla, että täällä on tosi monia muita samojen ajatusten kanssa kuin sekin. Jep, tosi kiva, jos olette aktiivisia, koska saatte siitä tästä eniten irti. Ja ehkä tähän väliin myös sitä lempeyttä, eli se ei ole sun vika, jos sinä tai sun yrityssuunnitelmat ei ole päässyt haaveilusta pidemmälle. Nettihan pursuaa tietoa yrittäjyyden aloittamisesta, ja tietoa on toisaalta niin paljon, että sä hukut siihen, ja sä et ehkä tiedä, mitkä niistä neuvoista toimisi just sulle.
Ja sekin, mihin me ollaan Suvin kanssa keskitytty tänään tässä koulutuksessa sekä Golden Ticketissä että Bootcampissa, on se, että tarjotaan sellaista tietoa, mitä ei löydy suoraan netistä, eli kuinka maksan alveja, niin turha sitten puhua, koska niitä on helppo maksaa. Verohallinto mielellään kerää ne ja auttaa teitä maksamaan ne. Niitä on kirjanpitäjä tekee. Joo, kirjanpitäjä, niin. Että se on niinku, noi paperihommat on niinku helpoin asia yrittäjyydessä, koska ne tehdään tahoille, ketkä haluaa, että sä teet ne, niin ne kyllä neuvoo sua. Että jos sä oot sitä varten lykännyt yrittäjyyttä, että tämä hallintopuoli on pelottavaa, niin ei, vaan että nyt tulee oikeasti semmoisia konkreettisia neuvoja, millä sä voit lähteä edistämään unelmia vaikka tänään. Niin, ja jatkaakseni tähän, niin ei myöskään ole sun vika, että tilanne on yleisesti työmarkkinassa ja työllisyystilanne on tällä hetkellä vähintäänkin haastava. Ja me huomattiin tämä tosi konkreettisesti esimerkiksi bootcampin osallistujamäärissä. Meillä taisi olla 300 ihmistä, joka oli puolet enemmän kuin esimerkiksi viime vuonna, milloin tehtiin ekaa kertaa. Ja oikeastaan se indikoi meille vaan sitä, että nyt on paljon kovan luokan osaajia vapaalla jalalla. Ja sen sijaan, että siitä kannattaa säikähtää, niin oikeastaan kannattaa ajatella, että se tarkoittaa oikeasti sitä, että vaikka kuinka monella teistä on aidosti mahdollisuudet työllistää itsensä myös yrittäjänä. Ja ei ole mikään ihme, jos se koko homma tuntuu sellaiselta, että siitä ei oikein saa otetta, koska on niin paljon asioita, mitä miettii tai ottaa huomioon, että ei oikein pääse mistään liikkeelle. Mutta ehkä tälleen taas Raivo positiivisena, että se, mihin sä voit vaikuttaa, on kuitenkin se, miten sä nyt ne korttis pelaat. Sullahan on oikeastaan 2 vaihtoehtoa, että sä voit lamaantua, sä voit olla tekemättä mitään, sä voit pelätä sitä, että työt loppuu tai määräaikainen soppari loppuu, tai sitten tosiaan voit itse vaikuttaa siihen, miten ne korttis pelaat. Tehdään pieni aikamatka mun ja Suvin yrittäjyyden alkuun. Tässä on just me oltiinkin, että onko se nyt olo laittaa tämmöisiä meidän babykuvia, mutta tämä on niin kuin se, mikä tilanne meillä oli vaikka, tämä on varmaan 4 vuotta sitten otettu kuva. Eli kyllä meitäkin jännitti silloin yrittäjyyden pari ensimmäistä vuotta. Mä lähdin itse toiminimen kautta täyspäiväiseksi yrittäjäksi, kun oli markkinoinnin kokemusta 2 vuotta. Jännitti, ahdisti, toivon, että ensi kuussakin olisi näitä yrittäjyyshommia. Mulla ei ollut aitoa niin kuin näkymää tulevasta esimerkiksi. Se, miten mä lähdin yrittäjäksi, oli just se, että mä olin mainostoimistossa töissä ja mulla oli siinä sivutoimistoyrittäjyyttä rinnalla. Alun perin mun työsopparissa luki, että mä en saa tehdä mitään kilpailevaa toimintaa, mutta kun me juteltiin siitä, niin se onnistukin. Ja tämä on semmoinen, mitä mä olen viestiä nyt parin viikon sisäänkin, että kiinnostaisi lähteä yrittäjäksi, en varmaan saa, koska mulla on työnantaja, joka sanoo, että ei saa, mutta se on vain sopimusasia ja itse asiassa työnantaja ei saa kieltää, ellei ole perustavaa syytä, niin en näe, että sekään olisi mitenkään mahdotonta. Ja mulla oli semmoista tulevaisuuden näkymää, että mä sain heti ison asiakkaan, joka osti multa, oliko se 2 vai 3 työpäivää viikosta, niin mä tiesin, että okei, mä pärjään just sillä ja mä hankin niille 2 muullekin päivälle laskutettavaa, niin mä voin lähteä yrittäjäksi ja toivoa, että kaikki järjestyy, vaikka siinäkään ei ollut kaikki mitenkään niin kuin handlattu. Jep, ja mulle ehkä oli silleen onnekas tilanne, että mä sain vielä palkkatöistä katsoa vierestä tätä sun yrittäjyysmatkan alkutaipaletta, ja itse ajattelen, että mä olisin hukannut tosi paljon aikaa, rahaa, energiaa, motivaatiota, jos en olisi nähnyt sitä sun sekoilua. Että se on niin helppo jotenkin aloittelijana lähteä metsään, että mä pystyin kysyä sulta neuvoa tosi konkreettisesti esimerkiksi tuotteistamiseen, katerakenteeseen, muihin asioihin. Että mä sain vähän silleen poimia rusinat pullasta. Ja sitten taas siinä oli myös toisenlainen efekti, että mä katsoin sivusta, että okei, jos säkin pystyt tähän, niin miksi mä en pystyisi? Ja jos täällä tulee teidän mielestä tänään jotain aika simppeleitä juttuja, niin se johtuu siitä, että nämä asiat on suhteellisen simppeleitä. Ja mä toivon, että ne herättää teissä ajatuksia siitä, että ei perkele, että miksi mä en pystyisi tähän. Että jos mekin pystytään, niin miksi sä et pystyisi? Ja toi perustui vahvasti kans toi, kun sä sanoitkin joskus, eihän tämä nyt loukkaavaa, jos mä oon ajatellut aina, että jos Jannikin pystyy, niin mäkin. Suvilla oli vuosia enemmän kokemusta alalta kuin mulla. Mä olin katsonut sun työpaikkoja silleen, että vau, että mä en voisi ikinä hakea noita duuneja. Ja sitten silti kuitenkin rintarinnan yrittäjänä voidaan tehdä. Mun polku oli vähän hitaampi ja pidempi, koska mä opettelin kaikkia kantapään kautta. Ja mä lähdin tarjoamaan pienempiä palveluita kuin sitten taas sä, jolla oli jo isommat meriitit siihen tekemiseen. Niin mä olin ollut siis toimistopuolella startupissa, sitten mä olin ollut pörssiyrityksessä, valtiolla ja perheyrityksessä. Viimeisimpänä roolina mulla oli markkinointipäällikkö. Ja sitten kaikissa kuitenkin oli jotain, mikä ei sitten sopinut. Et vasta sitten
kun mä siirryin yrittäjyyteen, niin mä tajusin, että näin tämän on aina pitänyt olla, että tässä on se vapaus ja ei ole sitä lasikattoa esimerkiksi palkan suhteen, mikä sit harmitti esimerkiksi niin kuin viimeisimmässäkin roolissa. Siirrytään takaisin teihin ja nyt tulee varoitus. Sisältövaroitus, ne on aina pop nykyään. Nyt tulee tough love. Joo, me puhutaan aika suoraan. Jos sä huomaat, että joku asia tuntuu vähän ikävältä tai herättää tunteita, niin hyvä. Meidän tarkoituskin, että me keskitytään aika tarkoituksella sellaisiin kipupisteisiin sekä meidän markkinoinnissa että sisältömarkkinoinnissa, eli tässä koulutuksessa. Nämä on sellaisia kipupisteitä, mitä me ollaan tunnistettu meidän omassa tekemisessä ja myös niiden, kenen kanssa ollaan työskennelty noin 80 yrittäjyyttä meidän kanssa työstäneen kanssa. On ja kaikkea niin Golden Tickettiin liittyvää on ollut kiva tehdä niin valmennussisällöistä tähän niin someen ja näihin koulutuksiin. Mä mietin vaan aina semmoisia, vitsi kun mä olisin tiennyt tämän silloin, kun mä lähdin tekemään, että kumpa tätä olisi tarvinnut opetella itse. Että kaikki on vaan semmoisia, mitkä olisi vienyt meitä harppauksen eteenpäin. Niin nyt me ollaan pistetty ne kaikki teille nättiin pakettiin ja tarjollaan ne teille. No niin, nyt kun te tiedätte, että me sanotaan tämä kaikki rakkaudella ja me halutaan, että te onnistutte, niin mennään niihin ikäviin asioihin. Nyt voi taas viritellä virtuaalikäsiä, että kuinka moni tunnistaa tällaisen ajatuksen, että on niin tottunut siihen, että tulee tietty vakiosumma tilille ja se tuntuu sieltä ja ihanalta. Nyt mä odottaisin hetken. Muutamat mattipäärät linjoille. Viittaako meillä kukaan vai? On. Yes. Päästikö sä sisään sieltä? Joo, nyt on hyvä. tässä sisällä. Joo. No tämähän johtuu siis siitä, että rahalla on meihin addiktoiva voima. Kun sä ansaitset rahaa tietyllä tavalla, niin sun aivot tottuu siihen ja se assosioi sen palkkatyön siihen palkintoon, joka on palkka. Ja tämä korostuu, jos sä oot kasvanut sellaisessa ympäristössä, missä arvostetaan pakkariduunia, tutkintoa, maksettua 3 viikon lomaa ja turvallisuutta, niin tästä ajattelumallista irti pyristeleminen tuntuu siltä, että taistelisi tuulimyllyjä vastaan, koska tämä ei ole mikään yleinen tapa ajatella. Ei ole toi on semmoinen, mikä monet sanoo, ketkä on lähtenyt yrittäjäksi, että kestää saada se pois sieltä takaraivosta ja se on se mindsetin muutos, mitä pitää saada rakennettua, että pystyy menemään eteenpäin. Ja mulla ainakin oli se, että mulla ei ollut ympärillä ketään muita yrittäjiä, ketkä olisi puhunut tästä aiheesta tai nostanut näitä teemoja esille millään lailla, niin oli tavallaan tosi yksin sen kanssa, että mä olin vaan, että saako tälleen edes tehdä? Ja mä oon todella iloinen, että mä uskalsin sitten tehdä kyllä. Ja itse asiassa yksi pointti tuli vielä mieleen, että aika usein me ajatellaan, että kova työ on yhtä kuin paljon rahaa. Vaikka meidän pitäisi ehkä ennemmin ajatella sitä sillä, että mikä on pienin effortti, millä voi tehdä eniten rahaa. Tälleen kärjistetysti. Että jotenkin nähdään vaan silleen, että pitkät tunnit, kova työ, yhtä kuin paljon rahaa. Ja me ollaan nyt täällä murtamassa tätä ajatusharhaa. On ja meillä on itse asiassa, meillä on siis Golden Ticketin kevään kierros alkaa huhtikuussa, niin tavattiin sen tiimoilta one-to-oneissa yksi, joka mietti valmennukseen lähtemistä ja lähti. Ja hänen kanssa oli hyvä keskustelu siitä, kun se sanoi, että hän on töissä ollut tosi ahkera ja tehnyt tosi tunnollisesti kaikki. Ja sitten palkkatöissä palkinto siitä, että sä oot tosi ahkera, on se, että sä saat lisää töitä. Joo. Ja mä oon ollut kanssani silleen, jes, ihanaa, lisää, hyvä juttu, lisää vastuuta, ei lisää rahaa, ei mitään muuta, ehkä joskus jotain pieniä bonuksia. Mutta sä oot tehnyt sun hommat ehkä nopeammin ja paremmin kuin sun työkaverit, ja sitten sä saat ne hommat, mitä ne ei tehnyt. Niin se ei palkitse. Kun nyt mä mietin, että nyt mä myin projektin, mä sain sen projektin, mä haluan tehdä ne rahoilla asia X, mä voin itse päättää. Okei, tässä on nyt tämmöinen emoji suora, ja sitten vaihdetaan sieltä muutama, koska oikeasti tämän lopputulos on tämä. Eli täältä vasemmalta lähtee liikkeelle, niin sä heräät jonkun muun määräämään aikaan, sä menet tekemään jonkun muun määräämiä asioita 8 tunniksi töihin. Itse asiassa sulla kestää ehkä mennä sinne toimistolle vielä tuntisuuntaansa. Eli 10 tuntia sä annat jollekin muulle. Sitten sä oot tienannut sun elannon, sä oot antanut parhaan terän itsestäsi pois jonkun muun edun vuoksi. Sä tuut kotiin, ei jakseta edistää unelmia, millä voisi päästä siitä oravanpyörästä eroon. Ja sitten ollaankin väsyneitä ja mennään nukkumaan ja seuraavana aamuna herätään ja se alkaa taas uudelleen. Et ehkä tässä mietin tämän emojin kohdalla, että jos tätä kehää jatkaa, niin luuletko sä oikeasti, että se väsymys helpottaa 3 kuukauden päästä, ja sitten sä yhtäkkiä alat tekemään niitä asioita, vai oot sä itse asiassa vaan väsyneempi? Eli tämä on semmoinen, mua aina jännittää puhua näistä asioista, koska tämä voi jollakin kolahtaa niin isosti, mutta
tämä on niin kuin se, mikä pitää tajuta, että saa semmoisen wake up callin tähän, jotta sä voit wake up sit paremmalla mielellä. Niin, aika usein tässä me kuullaan sellaisia asioita, että sitten kesäloman jälkeen tai joululoman jälkeen tai vanhempainvapaan jälkeen, mutta sitten se aina tavallaan efekti on sama, että sitten se jatkuu samalla spiraalilla, että se pelkkä joululoma tai kesäloma tai edes se vanhempainvapaa, niin ei muuta sitä tilannetta. Yksi, mikä on keväällä hauska, mä aina huomaan, kun mulla on asiakkaina paljon palkkatyöläisiä, niin ne on ihan innoissaan keväällä, koska siellä on näitä arkipyhiä välillä. Niin mä en odota helatorstaita. Ja pääsiäinen. Pääsen. Oi, siinä on perjantai, maanantai vapaana. Mä oon silleen, että mä en elä niitä varten, tai mä en myöskään elä viikonloppuja varten. Että se muuttuu täysin. Jes, mahtavaa Nea. Ja jos sä oikeasti haluat tästä eroon, niin keskity tää aika. Me tarjotaan sulle paljon ratkaisuja, me tarjotaan sulle paljon ideoita ja vinkkejä, ja älä pidä meitä vaan se välillä auki ja toisessa korvassa kuulokkeessa, vaan sä rakennat tätä yrittäjyyttä, yrittäjyysunelmia itsellesi, niin ota vastuu sun ajasta. Älä samalla pläraa siellä muuta, kuuntele puoliksi, vaan on valmis kirjoittaa chattiin, kuuntele oikeasti nämä, mitä me sanotaan, kun sä oot tänne asti vaivautunut tulemaan, ja saat tästä oikeasti irti. Nämä on steppejä kohti muutosta, eikä vaan passiivista kuuntelua. Joten nyt on aika lähteä liikkeelle. Joo, otetaan taikasauva esiin. Simsalabim. Simsalabim, jep. Sä oot oikeassa paikassa nyt, jos sä oot yrittäjä tai yrittäjyydestä haaveileva, jos on unelmana vapaampi, omannäköisempi, parempi elämä kaikin puolin, mitä se sulle meinaakaan. Mutta jos miettii, että mikä on semmoinen asia, minkä pitäisi muuttua, että sä pääset eteenpäin siitä unelmoinnista, niin jos sä saisit taikoa pois yhden haasteen markkinointiyrittäjyydestä, niin mikä se olisi? Kirjoittakaa chattiin. Mulla on aika hyviä arvauksia sen pohjalta, että me ollaan Suvinkaan puhuttu. Olisiko meillä nytten 250 ihmistä about, kenen kanssa me ollaan puhuttu yrittäjyydestä koko tämän Golden Ticketin aikana ja still counting, niin aika samat teemat sieltä kyllä nousee. Eli minkä yhden haasteen sä taikoisit pois? Täältä tuli heti myynti. Ja sitten puhuttiin vielä tuosta resonoinnista tähän edelliseen pointtiin, oli, että on just se syy, mikä pidättelee vielä siinä vakityössä, eikä ole antanut periksi sille yrittäjyydelle hyppäämiseen. Ja tästä itse asiassa yksi pointti vielä, mä haluan sanoa yrittäjyyteen hyppäämisestä, että aina puhutaan hyppäämisestä, kun se olisi huolettava rotko, mistä ei ikin pääse pois, vaikka oikeastihan se, mistä me puhutaan aika paljon, on yrittäjyyteen liukumisesta. Että mä itsekin tein sivutoimisesti ensimmäisen vuoden just sulle, sä olit mun ensimmäinen asiakas, tienasin touhutonnin kuukaudessa ja sitten uskalsin tavallaan sitä kautta hypätä, nyt minkin sanon hypätä, liukua lipua täysipäiväisyyteen. Ja sitten mä ajattelin, että mä voin myös aina palata sinne palkkatöihin, että ei se ole niin diippiä, mutta ei mun nyt sitten tarvinnut sitten palata. Mutta vieläkin mä ajattelen, että ei se ole kiveen hakattua, mä voin palata, mutta toistaiseksi tämä on ollut aika paljon kivempaa ja rakkaampaakin. Mulla oli pitkään haaveena, kirjoittakaa vaan loppuun kaikki vielä tuonne noita ajatuksia, eli mikä olisi se, minkä taikoisit pois. Mulla oli pitkään ajatuksena, mä huomasin, että se on minä poistunut nytten. Ensimmäiset 2 vuotta mä olin koko ajan, että jos mulle ei tule koko ajan lisää opittavaa markkinoinnistakin ja kokemusta yrittäjyyden myötä, niin mä voisin ottaa hyvin vaikka jonkun osa-aikaisen mammalomapestin. Koska mä pelkäsin, että mä en kehity koko ajan lisää. Mutta nyt kun mä koko ajan luon itseni uudelleen, lähettyn rohkeasti erilaisia uusia asiakkaita, mä oon kerännyt itselleni työpareja, tiimejä, kenen kanssa on tehnyt, niin mä en ole enää haaveillut muiden mammalomista. Korkataan teidän kuolia. Mitä taikoisit pois? Epävarmuus toimeentulosta, asiakashankinta, ajanhallinta. Minulla on jatkuvasti ostavia asiakkaita, jotka haluaisivat ostaa palveluitani. Se on positiivinen ongelma, pitäisi vaan myydä niille. Ehdottomasti myynti, jatkuva asiakashankinta, epävarmuus tuloista, oma osaaminen, aloitustyössä hinnoittelu oikein, yksin jääminen, varma toimeentulo. Tässä on vähän pidempi. Epävarmuus ja menneissä virheissä eläminen on epäonnistunut usein. Taistelut on perfektionismin ja töiden palauttamisen kanssa ja menettänyt tämän takia varmasti hyviä kontakteja. Piskoan itseni tästä jatkuvasti, enkä oikein pääse yli ja uskalla yrittää täysillä uudelleen. Epävarmuus tulovirrasta, tietäisi mistä aloittaa, yksinäisyys, opetetaan niin hyviä kaikki, esillä oleminen omana itsenä. Mä siis hymyilen, vaikka ne on surullisia asioita, koska nämä kaikki on asioita, mistä puhutaan tänään, niin te olette täällä juurikin oikeiden teemojen äärellä. Tuohon halusin palata, tuossa kirjoitti niin pitkästi IL-nimimerkillä. Aina saa uusia mahdollisuuksia ja ehkä tuohon ajatus, mitä Suvinkin kanssa tänään itse asiassa puhuttiin, että mulla on ainakin semmoinen iso steppi, tai semmoinen
millä mä itse taklaan oman onneni välillä, on se, että mä päätän vastauksen muiden puolesta. Eli mä vaikka, en mä vitti lähestyä sitä asiakkuutta, kun mä en ole tehnyt senkaan ennen, tai mä tein joskus aikaisemmassa suunnissa sen kanssa, se ei mennyt ihan nappiin, tai meillä ei oikein kemiat kohdannut. Se oli monta vuotta sitten, että miksi mä en tätä Amandaa voisi nähdä nyt uudelleen, ja niin kuin, aina saa uusia mahiksia, ja aina voi luoda uusia mahdollisuuksia, että ei elä siellä menneessä, niin kuin sä itsekin nostit tuohon. Ja mä haluaisin nostaa täältä tämän niin kuin epävarmuuden ja taloudellisen huolen, koska sehän liittyy kiinteästi myös siihen aikaan, missä me eletään. Mutta jotenkin mä oon itse halunnut puhua julkisestikin siitä, että kääntäisi sen ajatuksen päälaelleen, että aika harva palkkaduuni tuntuu tällä hetkellä aidosti turvalliselta. Toki on niin kuin poikkeuksia, esimerkiksi valtion virat, jotka on vähän paremmin suojattuja, mutta meillä esimerkiksi molemmilla on kokemus siitä, että on yhtäkkiä vaan jäänyt ilman töitä, lomautettu tai saanut potkut. Niin siinä kohtaa mä itse päätin ainakin, että mä en enää muuten koskaan laita kaikkia munia samaan koriin, tai pääsiäisteemäisesti päästään jatkaa, koska se tuntui niin pahalta ja vaikealta, että siinähän on paljon isompi riski, että mun toimeentulo on yhdestä työnantajasta kiinni, verrattuna sitten se, että mä en esimerkiksi tällä hetkellä pelkää sitä, että mä menettäisin mun kaikki rahat tai mun yritys menisi konkurssiin, koska se pääoma, mitä sulla on, jos sä osaat myydä sun omaa osaamista, niin se on jotain, mitä sulta ei voi kukaan viedä pois. Ja se on tavallaan se suurin pääoma, mitä sulla ikinä voi olla. Ja mitä me pyritään opettaa myös valmennuksissa. Tartun tuohon huijarisyndroomaan vielä, se mitä puhutaan tästä vielä myöhemminkin varmasti, mutta miten mäkin olen lähtenyt alun perin myymään, niin mä tein aika simppeleitä IG-toteutuksia asiakkaille, niin mä näytin vaan, että mä oon tehnyt tämmöisen, haluatteko te ostaa tämmöisen. Eli mä myin vaan asioita, mitä mä olen jo tehnyt. Nyt jos sä oot palkkatöissä, vaikkapa teet metamainontaa, niin myy metamainontaa. Myyt vaan asioita, mitä osaat tehdä jo. Ja jos sillä maksetaan jostain asiasta tällä hetkellä palkkaa, niin mä en näe mitään syytä, miksi sitä ei voisi tehdä myös laskuttavana tekijänä. Se on se, mikä on ollut monille se paras niin tuohon huijarisyndrooman kylkeen. Joo, lähdetäänkö me ratkoon näitä haasteita vai vellotaanko vielä? Ei vellota, mutta katsotaan, jos meillä jää hyvin aikaa, niin me voidaan vielä palata näihin. Joo. Tässä oli monta mielenkiintoista. Ja kiitos, kun laitatte niin avoimesti. Ja Tiina korjasikin omaa kommenttia sitten tuohon vielä. Eli että onhan ostavia asiakkaita tarpeeksi, jotka ostavat palveluita, niin sehän selviää sillä myynnillä. Ja myyntiin saatte tänään kanssa steppejä. Ehkä vielä tuossa, mitä ollaan paljon avattukin siitä, miksi me tätä tehdään, mutta tähän väliin vielä. Niin, nämä siitä. Teemat on meillekin tuttuja. Käytännössä kaikki, mitä te nimesitte, niin ei tule meille minään yllätyksenä. Meillä on ensinnäkin niistä itse kokemusta, ja sitten me ollaan kuultu yrittäjyyteen lähteneiltä näistä kaikista ja ratkottu niitä. Ja vaikka me esiteltiin aluksi toisemme, niin mä oon tykännyt kertoa vielä pari sanaa meistä yhdessä, koska yrittäjyyshän on itse asiassa se, mikä on meidät yhdistänyt. Ja meillä on yhtäläisyyksiä siinä, että kummallakin meillä alkoi yrittäjyys sivutoimisesti tai sivutoimisesta yrittäjyydestä. Me vietetään suuri osa vuodesta diginomadina ulkomailla, sellainen 2-3 kuukautta vuodesta, välillä yhdessä ja välillä erikseen. Viimeksi ollaan oltu joulukuussa Balilla 3 viikkoa, itse asiassa uudistettiin valmennuksen materiaalit, joten ne on ihan bränikät. Balilaiset materiaalit. Ja yrittäjyydestä on ylipäätään muodostunut molemmille aika nopeasti sellainen rakas elämäntyyli, mutta ollaan me tehty myös rahaa. Yli 3 miljoonaa yhteensä laskutettu, mitä ollaan tarkistettu nyt tätä varten. On, ja se tuntuu mulle tosi suurelta summalta, ja mä olin ensin, että en mä halua kirjoittaa sitä tuohon, koska se on niin absurdi, mutta se on totta. Eli tämä näkyy siis meidän yritysten liikevaihdoista, niin mä ajattelin sen sillä tavalla, että yli 3 miljoonalla eurolla ihmiset on päättänyt luottaa meidän osaamiseen, ja sijoittanut niin kuin meihin, niin se tuntuu tosi hyvältä. Jep. Ja ehkä muistutuksena se, että se yrittäjyys ei rakentunut yhdessä yössä, ja jollain tapaa tämä elämäntyyli ja yrittäjyys, se on pitkäjänteisen työn tulos. Ja ikävä totuus kaikille on se, että jostain pitää aloittaa, mutta hyvät uutiset on se, että me ollaan itsemme, mutta myös 10 muiden yrittäjien kohdalla todistettu, että mitä muutamassa vuodessa tai vaikka yhdessä vuodessa voi saada aikaan, kun oikeasti lähtee tekemään. Ja jotenkin Golden Ticketissä palkitsevinta ehkä on ollut se yhteisö ja kontaktit, ja että on nähnyt oikeasti, miten ihmisen koko elämä voi muuttua ja arki, sitten kun siitä tulee oman näköistä. Tuossa joku sanoikin tuosta taikasauva-vastaukseen, että yksin jääminen pelottaa, niin mä haluan, että ajattelette jo sen, että ketä täällä on nyt paikalla täällä koulutuksessa, että meidän niin bootcampiin on ilmoittautunut monta sataa ihmistä, niin sä et missään nimessä ole yksin, sulla ei vaan tällä hetkellä ole sun lähellä ihmisiä, jotka ajattelee samoin kuin sä,
joten senkin takia kaikki tämmöinen yhteinen arvokas tekeminen on tosi arvokasta ja poistaa sitä yksinäisyyden tunnetta. Ja mulla tuli tuosta mieleen itse asiassa just kun linkattiin tuohon aiemmin chattiin Spotify-jakso, jossa siis valmennuksen käynyt Katariina, niin Katariina kertoo siinä jaksossa, että hän siis muutti Joensuusta Helsinkiin ilman mitään verkostoja, että jotenkin, että siellä kotipaikkakunnalla, pienellä paikkakunnalla, että ei mun unelmat ollutkaan ihan tyhmiä, sitten kun ympärillä oli oikeanlaisia ihmisiä, jotka ajattelee samalla tavalla ja tekee asioita, eikä vaan dissaa toisen unelmia. Niin se oli silleen, että ne ei ollut tyhmiä eikä liian isoja. Joo, että aina oli tavallaan kokemus siitä, että ei jotenkin sovi siihen, tai että unelmat on tyhmiä ja liian isoja, niin kuin sanoit. Takaisin teihin. Mä tykkään tästä ajatuksesta, että just ei jäädä jumiin siihen menneeseen, tai mä oon nyt sössinyt ja näin, vaan lähdetään suoraan miettimään sinua nyt, mutta peilataan ensin entiseen sinään. Entinen sinä laittoi 99% panoksestaan haaveiluun tai puuhailuun. Tästä puuhastelusta puhutaan tänään paljon. Ja 1% ehkä menee tästä niin kuin oikeasti merkityksellisiin tehtäviin, oikeasti niiden unelmien edistämiseen. Esimerkiksi tämä on loistava teko, että tullut tänään tänne työstämään tätä yrittäjyyttä ja miettimään, miltä se oma yrittäjyys voisi näyttää. Eli jos se kaikki aika menee haaveiluun ja puuhailuun, niin sitten sä vaan haaveilet ja puuhailet, mutta mitään ei muutu. Ja nyt meidän aika heittää nämä roskikseen. Sinne meni. Tämä on tämmöinen pikaterapiasessio. Ja keskittyy siihen, että mitä sä nyt uutena sinne teet. Ja kaikki, mitä meillä on tässä tulossa seuraavan aikana tässä, on pilkottu helpoiksi askeliksi. Eli sä pystyt hyppäämään tähän uusi sinä-moodiin. Eli ota tästä päivästä lähtien käyttöön uusi sinä-malli. Eli tämä tarkoittaa sitä, että laita siitä sun omasta panoksesta 99% sellaisiin, me tykätään käyttää ilmaisua what moves the needle, eli sellaisiin asioihin, joilla on oikeasti merkitystä. Ja sitten 1% siitä ajasta haaveiluun tai puuhailuun. Ja tämän tuloksena sä saat jo tuloksia sillä, että sä vaihdat sun fokusta oikeisiin asioihin. Me tullaan vielä näyttämään, mitä ne oikeat asiat on, mutta ikään kuin istutetaan siemen jo tässä kohtaa, että sellainen puuhastelu loppuu ja tehdään oikeasti asioita, joilla on merkitystä. Ja että sä et tarvitse mitään lisää, vaan ne kaikki on sulla ja sinussa jo. Eli se on vain sinusta itsestäsi kiinni. Kiitos, hyvin kiteytetty, kyllä. Mä en halunnut varastaa sun juttuja. Eli lähdetään seuraavaksi meidän 5 askeleeseen. Ja vastaus teillä on, että miltä tuntuisi niin hyvältä. Miltä tuntuu, jos voisit lopettaa sen haaveilun kuluttavan puuhastelun 10 viikossa. Sä saat työkalut, prosessit, siihen, että sä voit tehdä taloudellisesti kannattavaa markkinointiyrittäjyyttä. Ja tämä on mun lempparikohta, että oikeasti kokee merkityksellisyyttä ja inspiraatiota työstä, joka antaa enemmän kuin ottaa. Mä toivon, että sua hymyilyttää tässä vaiheessa se, että tämä kaikki on oikeasti mahdollista ja mitä saat tästä irti. Mutta tuosta aikasaavakohdasta, niin kukaan ei ikinä tavallaan nimeä tätä. Että musta tuntuu, että yleisesti tunnistetaan se, että jollain toisella tapaa voisi tuntea enemmän merkityksellisyyttä ja inspiraatioa, mutta se isoin pelko siinä on just se, että kukaan ei pelkää, että kokisiko mä tarpeeksi inspiraatiota tai merkityksellisyyttä. Ei, tietää, että se on siellä. Joo. Pelkää tavallaan sitä taloudellista aspektia siinä. Tässä on teille vielä lisäinspiraatiota. Tähän on nostettu muutamia tuoreita yrittäjiä. Joo, tässä on esimerkiksi Roosa. Roosa on siinä mielessä kiinnostava esimerkki, että hän taitaa olla siinä mielessä ennätyksen tekijä, että teki valmennuksen aikana ekan ison kauppansa, joka oli ehkä 25-30 tonnia. Joo. Muistatko? Mä jotain tuota väliltä se oli. Joo. Mutta se on edelleenkin historian suurin kauppa, ja se tehtiin niin tuon 10 viikon valmennuksen aikana, ja tehtiin käsikädessä tarjous. Mutta hän niin esitteli sen, ja diili meni läpi, ja hän sai siitä sitten ekan ison asiakkuuden. Kaikki oli helppoa. Kaikki oli helppoa. Ei ollut. Mutta tuossa on just toi, mä tykkään tästä pikasta kappaleesta. Työnteko ei koskaan vituta tai vie musta mehuja niin, että jäisi energiaa elämiseen. Ja mä rehellisesti koen, että vaikka mä teen tällä hetkellä tunteina enemmän töitä, kun mä tein vaikka palkkatöissä, niin mun työ antaa mulle enemmän kuin ottaa. Mä taas en tee enempää tunteekin. Joskus on tehdä. Ei. Joo, mennään vaan eteenpäin. Eli tätä on luvassa Buckle Up. Lähdetään tunnistamaan puuhastelu. Me myös lopetetaan se. Otetaan vastuu myynnistä, napataan salainen ase taskuun ja lähdetään toimimaan. Ja lopuksi on myös mahdollisuus jatkaa meidän kanssa työskentelyä. Ja siihen on vielä sitten Q&A loppuun. Eli pääpainotus on just näissä stepeissä, mutta loppuun on myös kerrontaa tuosta meidän kevään valmennuksesta. Ja siihen itse asiassa oma etuhinta myöskin niille, ketkä lähtee tämän koulutuksen päätteeksi. Oletteko te valmiita?
No tähän vähän otettiinkin jo etumatkaa tuolla fokuksen suuntaamisella, mutta ensimmäinen askel 5 000 euron kuukausiin on tosiaan lopettaa puuhastelu. Tämä pätee, olipa se sitten yrittäjä tai palkkatyöläinen. Me ei tosiaan hirveän usein keskitetä sitä meidän fokusta niihin oikeisiin asioihin, ja myöskään me ei olla tälle immuuneja. Me jotenkin usein saadaan itsemme kiinni tästä ja muistutetaan toisiimme siitä. Ja ihan konkreettisesti esimerkiksi, jos me mietitään meidän content ticketin markkinointia ja myyntiä, niin me niin kuin päivätasolla mietitään sitä, että okei, mikä on tämän päivän tärkein asia. Esimerkiksi tänään se on se, että miten me saadaan mahdollisimman moni teistä tänne linjoille, tai miten me saadaan mahdollisimman monta ilmoittautunutta tähän koulutukseen. Et just sillä on eniten väliä lopputuloksen kannalta tänään. Joo. Eli tavallaan me saatetaan tehdä sit tämän perusteella spontaanisti kuvata joku video tai vielä tavallaan tiristää viimeiset asiat irti, joka on siis kiva bonus, mutta tärkeää on lopettaa puuhasteluja. Me ollaan koottu seuraavaksi yhteen muutamia tunnusmerkkejä. Laittakaa hiiret valmiiksi tuohon viittauspainikkeelle, eli lähdetään tunnistaa puuhastelijan tunnusmerkkejä. Tämä on yksi mun lempikohdasta tässä koulutuksessa. Onko meillä paikalla ihmisiä, joilla on koko ajan kiire, mutta sitten tuntuu, että rahat tuskin riittää? Viitataan palkkatöihin tai sivutoimiseen yrittäjyyteen tai muuhun. Eli on koko ajan kiire, mutta silti mikään ei riitä. Voi myös skipata sanan rahan ja olla vaan, mutta mikään ei vaan riitä. Onko meillä kiireisiä ihmisiä linjoilla? On. Yes, laittakaa kädet alas. Täältä tulee lisää tunnusmerkkejä. Mä katselen vähän chattia siitä. Onko meillä paikalla puuhastelijoita, joita tulevaisuuden työllistyminen pelottaa? Sehän me tiedettiin. Sehän me tiedettiin aika pitkälle. Ja tämä tarkoittaa kaikkea sitä, että olet vaikka ollut määräaikaisuusputkessa, eli nyt sä oot määräaikaisessa paikassa. Mitä sitten tämän jälkeen tapahtuu? Saanko mä taas uuden paikan? On ollut lomautuksia taustalla, jännittää, tuleeko lomautuksia, selviäänkö vielä seuraavista lomautuksista. Jos mä lähden hakemaan nyt töitä ja vaihdan, niin onko siellä töitä? Eli tämmöinen kauhuajattelu ylipäätään siitä koko tulevaisuuden työelämästä. Kiitos. Ja kädet alas. Meillä on näitä 5, niin tästä tulee nyt 3. Tuntuuko rahan kohtaaminen pelottavalta? Tämä on mun lempparisynti. Mulla ei saa olla rahaa, koska mulla on aikaisemmin tavallaan, että mä olin niin syvä siinä palkkatyömuotissa, että mä olin vaan ravintolalla meillä vaikka silleen, että saat 2 vuoden kohdalla palkankorotuksen ja seuraamaan 5 vuoden kohdalla. Ja mä en koskaan tiennyt mistään muusta. Mä odotin nyt tyytyväisenä. Sitten mä olin ollut 5 vuotta, että mä silleen, mitä nyt tapahtuu? Sä saat seuraavan 10 vuoden kohdalla. Ja niin minä odotin. Et en ole koskaan edes miettinyt, että miten mä voisin saada lisää rahaa tai että minä voisin tehdä itse rahaa. Kiitos, kädet alas. Emäntä. Direktööri. Sitten on tämä perisynti, huijarisyndrooma piinaa. Musta tuntuu, että tämä on ihan virallinen kansantauti markkinoinnin keskuudessa. Huijarisyndroomaa, eli jos jollakin tämä ei ole tuttu, niin en minä osaa mitään, niin minä en voi tehdä mitään. Siellä uploadeja. Mahtavaa. Käy se noinkin. Kädet alas. Täältä tulee viimeinen. Unelmoit, mutta sä et toimi unelmiasi edistääksesi. Hyvä, että unelmoit, hyvä, että haaveilet, mutta jääkö toiminta tekemättä? Ja sitten vaan unelmoidaan hiljaa lisää. Mä näen, kun toi vilkkuu toi käsi, että sinne tulee lisää. Okei, tää oli nyt ehkä voittaja. Ja kädet alas, kiitos kaikille. Ja se, mikä näissä kaikissa on yhteistä, on se, että nämä kaikki jarruttaa myyntiä tai jopa estää sen. Ja tässä on nimenomaan sana myynti eikä yritystoiminta, koska sulla ei ole yritystoimintaa, jos ei sulla ole myyntiä. Sitten sulla on vaan puuhastelu. Eli näistä pitää luopua, että voi saada jotakin. Ja sama, mitä puhuttiin aikaisemmin, niin uskomuksia, totuuksia, niin nämä on täysin semmoisia itseksesi työllistettäviä asioita. Tästä on monina pannut myös screenshotteja ja tullut somessa ulos puuhastelukaapista, että mikä on ollut se pahin. Sitten siirrytäänkin suoraan siihen, että miten siihen myynteihin päästään, eli meidän kakkosteppi. Ota aidosti vastuu myynnistä. Puhuin aikaisemmin myöskin siitä, että ota vastuu ajankäytöstä. Anna itsellesi mahdollisuus onnistua, kun olet tullut tähän koulutukseen, niin oikeasti olet tässä läsnä. Mä olen tämmöinen vastuuttaja tänään. Joo, ei se mitään. Joo. Mitä tämä oikeasti tarkoittaa? Tämä on se, että ottaisit vastuun siitä, että sä käyt vaikka salilla tiettyinä päivinä. Sä käyt keskiviikko treenaamassa Nean kanssa. Sinnehän mennään. Huomenna. Joo. Kaupassa käymisestä, meal preppaamista, mistä tahansa. Jos et sä suunnittele, niin sä tuskin menet vahingossa salille tai tuskin olet vahingossa kokkaa terveellistä ruokaa, jos sä tiedät, mitä sä ostat ja näin edelleen. Ja
sitä mä ajattelen tässä, että ota vastuu siitä, kuten niistä muistakin asioista sun elämässä, mutta tässä on nyt vaan enemmän pelissä kuin se kyykkytreeni tai joku yksittäinen voltattu dinneri, vaan tässä on kyseessä sun elanto ja sun elämä ja se, mitä sä haluat mahdollistaa yrittäjälle itsellesi. Jos mä peilaan siihen, että mitä mä oon saanut sillä, että mä oon siirtynyt yrittäjäksi, rakentanut itselleni oman näköiseni elämän, niin mulla ei ollut mitään tätä ennen kuin mä lähdin oikeasti ottamaan vastuun myynnistä ja rakentaa itselleni tätä yrittäjyyttä, mistä mä nyt nautin. Mulla ei ollut ajokorttia. Mulla on auto, mulla on kämppä siellä, missä mä oon aina halunnut asua. Mun yritys kansainvälistyy, mulla on huikeita ihmisiä mun ympärillä. Tää menee nyt kehumisen puolelle. Mä oon tosi onnellinen. Sä nyt lopetat. Niin, ehkä silleen summattuna, että ilman myyntiä sulla ei ole bisnestä, sulla on kuluttava harrastus tai edelleen sit se palkkatyö, mistä sä et uskalla lähteä, koska sä pelkäät sitä taloudellista menestystä. Saattaa käydä niin, että saatat vähän vastaan sitä, mitä tulee, sä et oikein ohjaa sitä laivaa, sä seilaat mukana, sä et aktiivisesti valitse niitä asioita sun työpöydälle, vaan sä teet mitä annetaan. Ja tästä syntyy sellainen kierre, että sulla ei ole aikaa, vaan sulla saattaa olla työpöytä täynnä random-projekteja tai ylipäätään, jos sä et ole tehnyt sitä myyntiä, sivutoimisuutta edistääksesi, niin sit sä oot samassa palkkatyöluupissa jumissa. Ja yksi tapa, miten ottaa vastuu myynnistä, niin on kohdata se raha, puhuu ensin siitä ihan numeroina, eli pilkotaan se 5 000 euron tavoite vuositasolle, jolloin se tarkoittaa 60 000 euroa. Huomatkaa, että tälläkin matikalla pärjää yrittäjänä. Eli sehän voisi rakentua usealla eri tavalla. Sä voit tehdä yhden 60 000 euron kaupan, sä voit tehdä yhden 30 000 euron kaupan ja 30 kappaletta 1 000 euron kauppoja. Mutta huomautan, että jos sä myyt 500 euron projekteja, niin niitä pitäisi myydä 120 kappaletta vuodessa. Tästä kuvavalinnasta. Ja tässä on tarkoituksella tällainen tonnin seteli-ilmeet, koska ei ole mitenkään mahdollista, että sä myyt joka 3. päivä uuden projektin vuodessa. Yrittäjyydessä pitää ottaa huomioon lomat ja katerakenteet. Ja jos sä huomaat vähän, että sä ajattelet, että ei perkele, niin nyt on niinku aika ajatella isommin. Että tämä 60 tonnia tai 5 000 euroa kuukaudessa ei teille ole oikeasti niin iso homma, mitä te ajattelette. Tai jos olet, ei 500 euroa kipeä projekti on tosi paljon, niin ei, nyt pitää niinku ajatella isommin. Jep. Ja monet varmaan ostaa palkkatöissä tai on ainakin ostanut erilaisia markkinoinnin projekteja. Et se oli mulle itsellä markkinointipäällikkönä aika sellainen pysäyttävä hetki, kun mä ostin vaikuttajakamppiksia tai kuvatuotantoja tai videotuotantoja. Ja sitten mä tajusin, että miksi mä en vaan tarjoa näitä itse ja laskuta sitä koko summaa itselleni versus, että mä täällä kuitenkin suhteellisen, mä en halua sanoa pienellä, mutta tavallaan mun nykyliikevaihto ja nykytekemiseen suhteutettuun pienellä kuukausipalkalla on 5 päivää viikossa, ei saa tehdä etätöitä, mun pitää olla joka päivä 8 tuntia tässä ja mä ostan näin ison rahan muuta ja se palkka tavallaan, mitä mä itse saan, niin ei musta vastannut sitä mun osaamista. Siirrytään siihen, että nyt kun sä oot päättänyt, että sä et aio myydä 120 mahdotonta projektia vuodessa, niin mitä sä sitten myisit ja miten? Niin myynnissä ei ole mitään rakettitiedettä, siinä on rutiineja. Mun kohdalla myyntirutiinit on esimerkiksi tällä hetkellä sitä, että mulla on tiistaisin varattu, eli juuri tänäänkin oli varattu. Siellä on puolikas päivä varattu vaan tällä hetkellä myyntiin. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin mulla on myyntitapaaminen. Mulla oli tänään myyntitapaaminen, se meni tosi hyvin, mä teen tarjouksen. Siinä on uusia juttuja, mitä mä en ole ennen tarjonnut, niin se on jännittävää. Mutta mä tiedän, että mä osaan tehdä niitä. Onko se strategia olla ärsyttävä tänään? Mutta korostan sitä, että mä lähdin sen itse asiassa myymään. Mä luulen, että se haluaa ostaa multa somepaketin, mutta se haluukin ostaa multa tapahtumaa. Eli asiat muuttuu, mutta me keskusteltiin siitä ja nyt sille tulee tarjous tapahtumasta. Eli mulla oli tiistaille 3 tunnin varattu aika, myynti, jossa mä otan myyntitapaamisia. Jos mulla ei ole myyntitapaamisia, kuten mun ensi viikon tiistaina ei ole, niin silloin mä teen myyntiä. Tästä tulee nyt muutamia tämmöisiä tosi simppeleitä, mitä se myynti voi esimerkiksi olla. Nämä on siis niin simppeleitä, että mietin, että laitetaanko me näitä tähän, mutta me laitetaan nämä sen takia tähän, että te oikeasti näette, miten simppeliä se myynti voi olla. Se ei ole hiljaa pimeässä komerossa kylmä soittoluukuttamista, vaan se voi olla simppeleitä keinoja. Ja se ei riitä, että sä laitat vaikka 1 mailin silloin tällöin tai käyt kerran vuodessa jossain tapahtumassa, vaan sun pitää olla joku systeemi.
Ja mun lemppariesimerkki on, sä oot kuullut tämän varmaan 1 000 000 kertaa, on se, että mun yksi asiakas osti 6. peräänkysymysviestin jälkeen. Mä olin siinä vaiheessa, mä olin jo vaivalla saanut sen tapaamisen, että hän niin kuin vastasi kyllä parin viestin jälkeen, että hän on kiinnostunut tapaamisesta, saatiin tapaaminen, hän halusi tarjouksen, hän halusi tämän, mutta mä laitoin tarjouksen, tässä tarjous, että voisin esitellä sen sulle tai lähettää sen. Se ei vastannut mitään, niin mä olin vaan, että hei, tässä lähetin nyt tämän tarjouksen, miltä tämä näyttää. Ei vastaa mitään, laitan LinkedInissä viestiä, että hei, moikka, kivan näköinen tuoteen tapahtumissa käymässä, että näetkö muuta mun mailia jo? Ei vastaa, voitin soittaa, ei vastaa, tekstari perään. Sitten se laittaa mulle viestin, että kiitos sinnikkyydestä, että mä haluan tämän kyllä, että ei haitannut vaikka kontaktoit monta kertaa, että tämä oli tämän arvosta. Mä laittaa 6 kertaa sille viestiä. Ja kukaan ei edelleenkään ole mulle koskaan sanonut, että hullu, lopeta, älä enää kontaktoi mua, vaan koska he voi milloin tahansa sanoa, että tämä ei ole nyt mulle relevanttia. Mutta se riippuu siitä, miten sä niitä lähestyt ja millä tavalla. Eli se, että sä lähetät 6 sähköpostia putkeen samalla, saitko viestin, ei anna mitään, vaan mieti, mitä muuta sä voisit myöskin tuoda. Täällä oli chatissa yksi aika mielenkiintoinen kysymys, joka heitän sut tästä nyt vaan. Joo, ei mulla ollut tuosta muuta. Liisa kysyy sitä, että tuntuu, että yrittäjyys vaatii tosi sosiaalista persoonaa. Että miten se onnistuu, kun on ujo ja introvertti. Musta se liittyy aika kiinteästi myös tähän myyntiin, että säkin oot silleen, että okei, pitää soittaa, pitää tehdä kaikkea. Mitä sä sanoisit Liisalle? Jokainen voi niin kuin omalla tavallaan tulla näkyväksi. Tai mä ajattelisin Suvia 4 vuotta sitten. Miten sä lähdit tekemään silloin myyntiä? Mähän on mennyt, soittaa kaikille ja face to face vaan tuolla kunnon partiolaisena. Meillä on itse asiassa valmennuksessa aika kiva. Meillä on niin kuin käydään läpi kummankin oma tapa myydä, että on valmiit viestipohjat, mutta spoilatakseni sitä, niin aika paljon mä oon tehnyt siis IGDM-viestien kautta, olemassa olevien kontaktien kautta, LinkedIn-viesteillä. Niiden ei tarvitse olla mitään supervirallisia, jotta sen ensimmäisen tapaamisen saa. Eli aika silleen verkostopohjaisesti ja smoothisti. Mutta se on tietysti selkeä, että jonkun verran täytyy olla esillä, vähintäänkin siinä niin kuin myyntivaiheessa. Tai sitten ainakin niin, että jos sä et ikinä kerro sun osaamisesta, niin kukaanhan ei sitä tiedä tai voi sun ajatuksia lukea. Mutta mä sain itse asiassa Bootcampilla aika kiinnostavan kysymyksen, että miten tavallaan siitä mennään, että ei halua olla ollenkaan esillä, että vaikka pitää webinaareita tai juontapodcasteja tai käy puhujakeikoilla, niin sehän on sellaista myös pientä siedätystä, että eka sä menet vieraaksi johonkin podcastiin, sit sä menet ehkä toiseen, sit sä voit tehdä haastattelua ja sit vasta sä perustat sen oman podcastin, että yrittäjyydessä tavallaan on kivaa se, että sä aina pikkasen meet epämukavuusalueelle, mutta ei liian tavallaan ison gapin päähän. Ja sitten tavallaan se kehityskaari 5 vuodessa voi olla ihan valtava, vaikka se ei tunnu sieltä, koska sä oot aina ottanut vaan pienemmän askeleen eteenpäin. Mulla oli alun perin siis tosi epämukavaa esitellä tarjouksia videopalavereissa, koska mä olin pitänyt niitä niin vähän. Joo, koska mä olin nähnyt kaikkia aina vaan livenä. Okay. Mulla oli korona-aikana tosi vaikea se, että siirtyi kaikki niin kuin videolle. Mä ajattelin, että mitä jos kaikkia toimia näin, ja nyt mä vedän niitä niin kuin miten vaan helposti. Et muistaa vaan, että kaikki on ollut vaikeaa aluksi, epämukavaa, mutta kun epämukavuuteen ei kuole. Tuntuu ikävältä, mutta se menee ohi, niin jotenkin sen haluan, että se jää semmoisena voima-ajatuksena sinne taustalle. Sen tuohon, kun sanoit, että verkostoista, niin usein kuullaan kanssa, että ei mulla ole verkostoja. Jep. Niin mä väitän, että jokaisella, joka on ollut työelämässä, niin sulla on verkostoja. Tai opiskelemassa, niin sulla on verkostoja. Et ei mullakaan ollut ennen kuin mä rupesin rakentamaan niitä. Mulla oli 50 kontaktia LinkedInissä silloin, kun mä lähdin yrittäjäksi. 50. Mä olin sanomassa 500 vuodessa. Ihan vaan sillä, että aina kun mä näin ihmisiä, niin mä laitoin niille kaikille verkostoitumispyynnöt. Vaikka mä olin silloin mainostoimistossa töissä, niin mä katoin kerran viikkoa kaikille, mä lähetin sähköpostia ja pistin myös LinkedIn pyynnön. Eli rohkeasti vaan niitä hakemaan myöskin sinne. Tästä tulee kiva, eli jos miettii, että nyt on tehty tämä myyntitoimet, niin mitä lähtisi myymään? Tässä on konkreettisia esimerkkejä, mitkä me ollaan nyt otettu tuosta maaliskuun laskutukselta. Niin yksi, mitä kysytte myös paljon, on tosiaan se, että mitä palvelua te voisitte markkinointiyrittäjinä myydä? Joo, tuolla oli myös yksi sen tyylinen kysymys. Mutta yleisesti tästä haluan sanoa sellaisen kommentin, että tosi usein me jotenkin ajatellaan, että pitää keksiä pyörä uudelleen ja pitää keksiä joku upea yritysidea, vaikka oikeastaanhan siis sä voit myydä sitä osaamista, mistä sulle nyt jo maksetaan tai mistä sulle on maksettu. Miten pitäisikö mulle ottaa valoa? Mä mietin kanssa. Mä käyn laittamassa. Sä oot meidän valomies. Tässä tuleekin ensin, tässä on meidän kummankin nyt maaliskuun projekteja avattu. Niin tässä on esimerkiksi Suvin sit ensimmäisenä. Ei kun mun. Mä unohdin mun yrityksen nimen. Eli esimerkkejä Kippiksen maaliskuun projekteista.
Ja mä oon valinnut tähän nimenomaan nämä, koska nämä olisivat sellaisia, mitkä mä olisin voinut tehdä yksinäänkin yhden ihmisen voimin. Ja mä teen siis tiimin kanssa töitä, mutta tässä on esimerkiksi tämä ensimmäinen rivi, ulkoistettu markkinointipäällikkö. Tämä on asiakkaalle, jonka toiminta on, tai he tekevät tätä muualta kuin Suomesta, ja me ollaan heidän sitten Suomen kontakti. Niin me tehdään heille esimerkiksi uutiskirjeitä, metamainontaa, somepostauksia, artikkeleita, kontaktoidaan heidän Suomi-asiakkaan heidän puolesta, niin tässä on kuukausistus 3100 €. Ja tämä on semmoista työtä, mä laskin tuohon työpäivien mukaan, että olisi mahdollista tehdä ihan itsekseenkin. Sitten tuossa on keskimmäisenä somepalvelu ravintolalle. Tähän kuuluu managerointi, eli tileillä käydään joka päivä, somepostauksia, reelsejä. Tähän ei kuulu erikseen, niin kuin kuvaukset on tähän niin kuin erikseen päälle, mutta tässä on esimerkiksi, mitä se voisi olla. Ja nämä nyt on niin kuin absoluuttisia, että jokaisen pitää myydä 1400 €, vaan tässä on tietyn ravintolan kanssa sovittu tämä diili, ja siihen kuuluu eri määrä postauksia, eri määrä reelsejä. Ja mulla on myöskin vahvasti se, että mä en kilpaile hinnalla, vaan sillä, että mä haluan, että me ollaan ruoka- ja ravintolalla erikoistunut markkinointiyritys, niin meidät valitsee kumppanit, ketkä haluaa sen laadun, mitä meillä on. Mun ei tarvitse olla halvin, ja mä oon hyväksynyt sen, että mulla jää sen takia myös diilejä saamatta. Niin, näiden tarkoituksena enemmänkin havainnollistaa, että minkä tyylisiä palveluita ostetaan just nyt, ja jotenkin ravistella sitä ajatusta, että tämä olisi jotenkin maailman epävarmin ja haastavin markkina, koska itse asiassa tämä markkinahan tarkoittaa sitä, että yritykset pelkää palkata, mutta projektien ostaminen on itse asiassa paljon matalan kynnyksen homma yrittäjän tai yrityksen näkökulmasta. Ja meilläkin on paljon esimerkkejä. Itse asiassa molemmilla meidän entinen työnantaja on ollut meidän ensimmäisiä asiakkaita, ja valmennettavilla toi näkyy aika usein siten, että itse asiassa se entinen työpaikka on aika usein eka asiakas. On jo muistan mua silloin, kun mä irtisanouduin töistä, niin mua jännitti, ja sitten se olikin vaan, että no, jos tulee yrittäjä, niin voidaanko mekin sitten tilata sulta? Sitten mä olin vaan, okei, että ei mennyt ollenkaan sillä niin kuin mä olin ajatellut ja jännittänyt, vaan että jos olet ollut hyvä tekijä ja ei siinä muuta kuin vaihtuu vaan se malli, millä raha siirtyy. Alimpana vielä otetaan metamainonnan projektin tuohon esimerkiksi. Näistä tulee yhteensä 5700, ihan lyhyttä yrittäjämatematiikkaa, eli vaikka saisit 5700, teet tämän kaiken itse, niin tähän tulee päälle sitten alvit, mitkä sitten tilität erikseen alveina, ja näistä sä maksat yölliä. Ja sitten jos tulot ylittää tietyn rajan, niin maksat sitten tuloveroa. Mutta että tämä ei ole täysin sama kuin se palkka, mutta niihin sun palkastakin menee kaikenlaisia eläkemaksuja ja muita kuluja pois. Mutta toi on semmoinen laskutus, millä voisin kyllä hyvin itse lähteä palkkatöihin. Mulla oli 5 tonnia silloin rajana, koska mä laskeskelin, että mä haluan saada sen 3-4 tonnia käteen, riippuen kuukauden kuluista. Katsotaan, mitä Suvi on puuhastellut maaliskuussa. Meillähän on vähän erityyppiset yritystoiminnat, että mulla on vähän enemmän sit niinku projektityyppisiä asiakkuuksia, ja mulla on esimerkiksi jaksottunut maaliskuulle myös tammi-helmikuun tekemistä, mutta tällainen yksittäisiä esimerkkejä mä oon tehnyt brändikuvaukset, jotka on mennyt 10 tonnin hintaan. Tästä menee sitten oma kutti valokuvaajalle ja videokuvaajalle. Tässä on tehty sekä niin kuin stilli että videotuotantoi. Ja tähän jännä hintalappu tällaiselle voisi olla varmaan mitä tahansa 5 tonnista 30 tonnia, jos se ostetaan jotain isolta mainostoimistolta. Mä oon sitten vaan itse kerännyt tähän freelancer-tiimin. Mulla on ollut se videovalokuvaaja ja heidän kautta tullut valaisijat. Ja sitten mä oon itse ollut tässä stylaamassa ja tekemässä set-designia, koska mulla on siihen silmää ja se kiinnostaa mua. Sitten mä oon vetänyt myyntikoulutuksen, tehnyt tällaista somemanagerointia. Tässä on myös sisällöntuotantoa mukana. Siinä on sellainen, itse asiassa tämä on yksi mun ainoista kuukausilaskutettavista asiakkaista. Mä itse tykkään hirveästi sellaisesta kombinaatiosta, että on yksi jatkuva asiakkuus tai pari jatkuvaa asiakkuutta ja siihen päälle sitten tällaisia projektikönttiä, koska niillä saa sitten tehtyä kuitenkin paremmin rahaa, koska monesta eri syystä. Yhtäältä noi on vähän tiukemmassa tuollaiset niin kuin pitkät jatkuvat diilit, sano jos olet eri mieltä. Ja sitten taas se pitää työ tosi mielekkäänä, että on erilaisia projekteja, ainakin mulle itselle. Mulla taas on silleen, että mulla on tosi paljon jatkuvia asiakkuuksia. Mulla ei juurikaan ole vaikka vuosiyhteistöitä, vaan yhteistyö alkaa, jatkuu toistaiseksi ja nyt on mennyt 3 vuotta. Ja sitten mulla on myös ollut vaikuttajayhteistyötä, joista on sitten ollut laskutusta maaliskuusta ton verran. Ja yhteensä saattaa olla vaikka yli 20 000 euron kuukausi. Ehkä nyt korostaisin, että jokainen kuukausi, no joo, kyllä melkein on, jos on niin 300 tonnin liikevaihto, mutta tästä ei mene kaikki mulle, enkä mä nosta tätä kaikkea palkkana.
Mutta täältäkin voi näyttää. Laitoinkin tuonne chattiin, että tässä kun me ollaan nyt puhuttu tästä aiheesta jonkin verran jo ja näytetään suoraan näitä, mitä me esimerkiksi ollaan konkreettisesti tehty, niin mitä nousee semmoisia, mitä sä voisit myydä yrittäjänä? Ja mä haluan, että jaatte sen takia, että muutkin näkee ja on, että aivan just näitäkin asioita mä voin myydä ja tehdä. Tästä olikin kysymys työnäytteestä, mä vastaan siihen samalla kun kirjoitatte, tuossa kysyi toinenkin, mille alustalle voi portfoliot koota. Ihan mihin tahansa. Sä voit tehdä Canvaan online-linkin, sä voit tehdä Drivein, sä voit perustaa nettisivun. Se ei ole siitä kiinni, missä muodossa se on, kunhan sulla on se. Eli ei saa jäädä myöskään sen taakse, että mulla ei nyt ole tätä maksullista lisenssiä, niin mä voin tehdä. Ei, vaan mihin tahansa, kunhan sulla on se ja alat tekemään. Ja tuossa kysyi myös, että työnäyttelijöitä näyttää julkisesti, pitääkö vaan pöhistä riittävästi, että saa kauppaa. Näen itse asiassa siihen referensseihin seuraavaksi. Joo, hypätään referenssiin, se tulee suoraan siitä. Täältä löytyisi. Te olitte aikaanne edellä, koska meidän vinkki numero 3 oli se, että tosiaan yksi aika konkreettinen juttu, mitä sä voit koota, niin on sun referenssit. Olitpa sitten taas kerran yrittäjä tai palkkatöissä. Itse vielä palkkatöissä on koonnut yhteen ne projektit, mitä siellä palkkatöissä tein, koska silloin mulla ei ollut vielä tietenkään näyttää yrittäjäprojekteja. Sitten pikkuhiljaa, kun niitä yrittäjäprojekteja alkoi olla, niin olen vaihtanut referenssejä niihin. Ja tämä on ehkä se, missä monet tavallaan menee vikaan, että ajattelee, että mulla pitää olla Y-tunnus ja kirjanpitäjä ja byrokratia ja miten menee YELit, kun kaikista matalimman kynnyksen settihän on, että sä vedät nämä referenssit nippuun, vaikka sitten salasanan taakse, ja alat oikeasti myymään sitä sun osaamista. Sä et välttämättä tarvitse siihen mitään upeata henkilöbrändiä tai nettisivuja, vaan ihan niin kuin tämän portfolion. Ja mulla on tästä yksi esimerkki jo parin vuoden takaa. Näiden hienossa on tietysti siinä, että ei tarvitse selittää, kun voi näyttää, että mitä kaikkea on tehnyt. Mä oon saanut tällaisen brändikuvausprojektin. Itse asiassa mun ihan ensimmäinen projekti yrittäjänä oli myös brändikuvausprojekti My Helsingille. Ja sitten mä kerroin siitä aika aktiivisesti tietysti, kun se oli se eka ja halusin saada lisää hommia, niin jo silloin itse asiassa tämä kyseinen markkinointipäällikkö oli painanut mieleen, että onpa upea projekti, että sitten kun minä pääsen tekemään brändikuvat, niin hänkin haluaa ostaa ne multa. Niin 3 vuotta myöhemmin hän sitten osti multa brändikuvaukset. Ja sitten taas kun mä kerroin näistä brändikuvista, niin sitä kautta mä itse asiassa pääsin tekemään ton edellisen, mistä näytinkin ton hintalapun brändikuvauksen, koska heidän kilpailija oli sitten, että me halutaan tämä sama tyyppi, joka on tehnyt nämä, niin tekee myös meille. Ja ihan ensimmäinen, miten myös on tuon Juli Livingin tehnyt töitä, niin heidän somemanageri oli aluksi nähnyt mut myös Instagramissa, kun olin kertonut omasta osaamisesta. Ja ne oli miettinyt, että mä sopisin stylaamaan jotain projektia, että ei puhuttu siinä kohtaa vielä muusta. Mutta mä en itse asiassa saanut sitä stylausprojektia, koska mä hinnoittelin niiden ihan pieleen, koska stylistit aika usein saa lainata kalusteita. Ja mä olin sitten taas ajatellut, että ne pitää kaikki ostaa ja laskenut ihan pieleen sen kustannuslaskelman. Mutta tossakin toi, mitä sanoin siitä mun aamupalaverista, että hei, nyt mä myyn jotakin, mitä mä en ole ennen myynyt, niin sit saattaa käydä näin, mutta ei se käy mikään maailmanloppu. Joo, ei. Sitten voi hinnoitella uudelleen ja sitten voi tehdä eri projekteja. Niin, ja sitten lopulta varmaan laskutin sitten yli 65 000 eurolla niin sometekemistä ja brändikuvia. Että kunhan vaan avaa suunsa ja kertoo, mitä muutakin osaa, niin sillä ei ollut mitään väliä, että mä en saanut sitä yksittäistä stylauskeikkaa. Mä kurkkaan näitä kommentteja tuosta sivusta vielä välissä. Hyppää vielä takaisin tuohon referenssipuolelle. Tosi kiva, kun Anne jaoi tuonne, just Anne listasi esimerkiksi, mitä voisi myydä yrittäjänä. Kuvittamista, somemanagerointia, brändi-ilmettä, kopujen kirjoittamista. Ja just tätä toivoinkin, että tulee tosi tommosia spesifejä, koska joku voi aloittaa vaan tekemällä kopuja. Joku voi aloittaa vaan tekemällä brändi-ilmettä. Se voi olla tosi spesifi, mitä sä alat ensin tekee, ja sitten voi laajentaa. Se, että mä oon tällä hetkellä täyden palvelun markkinointitalo, niin ei mun firma ollut sitä silloin, kun mä aloitin. Mä tein pelkkää managerointia. Pikkuhiljaa rupesin tarjoamaan lisää asioita sitä mukaan, kun sai kokemusta ja näyttöä. Ja vielä tuohon työnäytekysymykseen kyllä, mikä oli, että mitä jos ei ole, mitä näyttää julkisesti, niin uskon, että löytyy oikeasti jokaiselle joku tapa, mitä näyttää jotenkin näytteitä, eli vaikka saisi näyttää niitä nimenomaan niin kuin vaan, ei saa laittaa vaikka nettiin niitä julkisesti, niin sitä on tosi monilla, mutta mun mielestä niissä ei voi olla, tai siis
voisit laittaa salasanan taakse. Salasanan taakse tai näyttää suoraan Henkkoht. Jos mulla ei olisi mitään näytettävää, niin sitten mä tekisin sitä varten yhden asian, niin kuin yhden projektin. Esimerkiksi mä otin uuden valokuvan projektin, joka oli kuvannut ruokaa niin kuin muille asiakkaille. Se piti kotona kuvaukset banaanin kanssa, jotta mä sain siltä niin kuin ruokakuvia. Ja Pyry sai keikan. Pyry ja banaanit sai keikan. Jep. Ja sitten ehkä tässä on niin kuin myös kahden tyyppisiä yrittäjiä silleen korkeasti. Että on niitä, ketkä myy itse esimerkiksi omat projektit, ja sitten esimerkiksi sulla, että sä oot myynyt projektin ja sä ostat alihankintana joltain tiettyä spesifiä osaamista, joka sitten tietenkin vaikuttaa pikkasen siihen, mitä sä voit ansaita ja siihen katerakenteeseen, mutta nekin tyypit, ketkä ei mielellään tee sitä omaa myyntiä, niin sitten löytyy tapoja myydä omaa osaamista esimerkiksi Jonnin tyylisille toimijoille tai markkinointitoimistoille tai sellaisille, missä ei tarvitse itse suoraan asiakkaalle myydä. Kävikö toi järkeä? Kävi, joo. Mä vaihdoin tähän, koska mä voin olla jonkun unelma-asiakas myöskin. Eli sekin, että mitä sä myyt, niin se voi olla sekä suoraan alihankinnan kautta, kuten mulla on tekijöitä, tai sitten suoraan asiakkaille. Se, että susta voi tulla markkinointiyrittäjä, joka itse varmasti tekee sitä omaa tekemistä, ja sun täytyy osoittaa tuotteesta ja hinnoitella sun osaaminen palveluiksi. Ja se on myöskin se, mikä tuossa meidän valmennuksessa on tärkeintä, se osaamisen tuotteistaminen. Että kukaan ei osta vaan somettelua tai markkinointia, vaan ne on selkeitä juttuja, mitä ostetaan. Ja ihmisen pitää ymmärtää, mitä sä myyt, että sitä voidaan myöskin ostaa. Täällä chatissa onko antaa vinkkejä, miten tuntityö, myynti- ja markkinointitehtävissä kannattaa hinnoitella? Otetaanko lopuksi? Joo. Ja tuossa on vielä just, että erikseen osa-aikainen tuntityö. Joo. Palaamme tähän lopussa. Palaamme tähän. Ja laittakaa just kysymyksiä ja kysykää. Siellä on muitakin vinkkauksia, mitä esimerkiksi voisi tarjota yrittäjälle. Tässä vaiheessa paljastamme, että olet saanut maistiaisen Golden Ticketin 3 eri moduulista. Niitä on siis 3. Joo, eli ensin on tällainen moduuli kuin Fundamentals, eli käytännössä siis perusteet, eli puhutaan mindsetistä, siitä osaamisen tuotteistamisesta, hinnoittelusta ja laskureista. Eli meillä on aika paljon tällaisia konkreettisia työkaluja, mitä sitten jaetaan valmennuksessa. Sitten toisessa moduulissa, no se nyt tietysti korostuu tässä, eli ollaan puhuttu myynnistä ja puuhastelusta, niin se oli ikään kuin maistiainen siitä osuudesta. Me kasvetaan myyjäksi, prospektoidaan, tehdään tarjouksia. Tässä aika usein näytetään valmiita dekkejä, meidän sen hetkisiä tarjouksia. Ja sitten taas, kun ollaan pidetty ensimmäisiä asiakastapaamisia ja close-up-tukin osa niistä parhaimmassa tapauksessa, niin 3. moduuli keskittyy oman työn johtamiseen ja ennen kaikkea myös siihen, että miten sitä omaa osaamista tuodaan omalla tapaa esiin. Ja se, mitä me oikeasti tarjotaan, mitä tuossa näkyy, nimenomaan sanotkin työkaluista, niin tuossa näkyy oikealla tuossa ruudussa laskuri. Tuo hinnoittelulaskuri, millä mä lasken tälläkin hetkellä sen mun tänään tulee tarjouspyynnön, että mitä mulla pitää jäädä viivan alle, miten mun pitää hinnoitella mun työ niin, että se on järkevää. Eli täälläkin monesti näissä koulutuksissa kysytään vaikka, onko 500 hyvä hinta valokuvaukselle? Riippuu mitä sä kuvaat, kuka sä oot, missä sä oot kuvaamassa, että ei se ole niin suoraan, että somen pitää olla yli 1000 euroa. Ei se ei tarkoita mitään, vaan sun hinnan pitää perustua johonkin. Ja kun sä ymmärrät hinnoittelun elementit, niin se perustuu johonkin. Ja ennen kaikkea se, että mitä tuosta 3 moduulista seuraa se, että sä tiedät, mitä sä myyt, kelle sä myyt ja miten saat sitä oikeasti laskutettavaa työtuloa. Sitten me heitettiin loppuun vielä tämmöinen kettuille, että sä voit lopettaa sen kauhuoravan pyörässä juoksemisen ja luoda unelmiesi työelämän. Kauhuoravan pyörä. Tämä oli uusi termi. Palataan meidän 5 vinkkiin. Ja nyt on 4 edessä. Joo. Eli sitten on aika toimia. Sitä on tuossa todettu muutenkin, että toimikaa, mutta ei tarvitse toimia yksin. Ja musta tuntuu, että meitä opetetaan paljon siihen, että vältä virheitä ja suunnittele tarkkaan ja mieti, ja että parempi vaan jäädä niin kuin tuhraamaan sen oman suunnitelman kanssa, kunnes se on täydellinen, vasta sen kanssa voi tulla ulos, vaikka oikeastihan sun pitää toimia, koska että sä tiedä, että sun suunnitelma toimii, niin kun sä oot testannut sen, ja siihen perustuu myös valmennuksessa se, että siinä lähdetään oikeasti myymään niitä tuotteita, eikä että me tehdään sun tietokoneelle joku täydellinen yrityssuunnitelma, mitä ei koskaan tehdä tai testata. Eli sun täytyy toimia, että sä voit tietää, toimiiko se. En mäkään ole aloittanut yksinään, ja mun vahvuus on ehdottomasti se, että mä tykkään yhdistää ihmisiä ja tehdä yhdessä muiden ihmisten kanssa. Ja koko Golden Tickettikin on lähtenyt, että me haluttiin Suvikaan tehdä jotakin yhdessä, ja siitä keksittiin uusi oma yhteinen yritys sitten myöskin. Ja nyt meillä on pyramidi. Niin, meillä on tällainen hieno pyramidi. Tämä summaa oikeastaan tärkeimpiä ajatuksia tästä koulutuksesta. Me puhuttiin tuolla ihan alkuun haaveilusta.
Ja se liittyy nimenomaan kiinteästi uskomuksiin. Ja sitten kun pääsee niistä haaveista ja uskomuksista eroon, niin aika usein siirtyy puuhailun tasolle. Eli ei oikein ole vielä selkeitä työkaluja tai ajatuksia siitä, että mitä tehdä. Ja kukaan ei ole seppä syntyessään. Ei ole mitenkään ihmeellistä, että ensi alkuun yrittäjän aika kuluu siihen puuhailuun. Mutta siitä sitten on aika siirtyä itse varmaan yrittäjyyteen, joka vaatii omat työkalut. Ja nyt jos moni miettii just yrittäjyyttä ja miksi me halutaan tuoda esimerkiksi, että miksi me liputetaan nimenomaan markkinointiyrittäjyyden puolesta, nämä on niitä semmoisia isoimpia tekijöitä, mitkä meillä itsellä on ollut siinä, kun ollaan lähdetty. Eli mä en enää halunnut vaihtaa mun aikaa puhtaasti rahaan, eli se ei ole niin, että asiakas ostaa mut 3 tuntia, vaan se ostaa multa 10 somepostausta. Meillä on kuvaukset, johon kuuluu jo tietty määrä kuvia, mutta se on se arvo, mitä me tehdään. Ja mikä mulle oli tosi tärkeää, että mä saan valita, mitä mä teen mun työajalla. Totta kai yrittäjyyteenkin kuuluu jotain, mitkä oli vähän tyylisiä katsoa kuitteja kirjanpitäjälle, mutta mä saan valita myöskin, että mitä mä teen. Esimerkiksi mä oon aikoinaan tehnyt enemmän nettisivuja, kunnes ne ei tuntunut enää mun omat jutut niin paljon, niin mä lähdin kallistaa, että nettisivuprojekteja mä en ottanutkaan enempää itselleni, vaan mä halusin alkaa tekemään enemmän kirjoittamista esimerkiksi. Saat valita, missä sä työskentelet. Tämä on ehkä se, missä markkinointiyrittäjyys eroaa paljon yrittäjyydestä, jossa on muita, ketkä on tehnyt muuta yrittäjyyttä aikaisemmin. Niin tässä ei tarvitse muuta kuin itsesi ja läppärin, puhelimen. Todennäköisesti löytyy jo nämä kaikki. Eli ei ole semmoista isoa alkupanosta, mikä pitää laittaa siihen, että sinä voit myydä sitä sun osaamista. Tämä on semmoinen, mikä on noussut, tämä työskentely, että sä saat työskennellä sun arvojen ja kiinnostuksen kohteiden parissa, niin se tulee tavallaan sen merkityksellisyyden kautta. Ja tämä on mun lemppari, että... Näin voi kaikki olla sun lemppari. Eikö? Joo. Mitä? Kun mä oon tehnyt tämän listan, enkä mä tähän mitään huoneen laittanut. Mä halusin sanoa kyllä useimmille mahdollisuuksille. Se on se, mistä mun yrittäjyys on aikoinaan lähtenyt. Musta tuntuu, että mä en voinut sanoa kaikille asioille joo, millä mä halusin sanoa joo, koska meillä kuuluvaan palkkatyöhön tietyt jutut ja tietyt asiat ei kuulunut mulle. Ja mä en nähnyt mitään muuta tapaa työllistyä, että mä saan tehdä sitä kaikkea, mitä mä haluan tehdä, paitsi yrittäjyys. Saa valita, tekeekö töitä Suvinkaan vai ei. Mä oon nyt valinnut tehdä sunkaan töitä. Kiitos. Ja toi on, mitä Suvi heitti aikaisemminkin, että miksi mä tykkään markkinointiyrittäjyydestä, on se, että mä en koe, että mä pistän kaikkia munia samaan koriin, vaan mä hajautan mun tulot turvallisesti. Tosiaan, että onko sulla 10 asiakasta, josta 1 lopettaa? Olipa harmi, kiitos yhteisestä matkasta. Mulla jäi edelleen 9, vai onko mulla 1 työnantaja? Ja se sanoo, että kiitos yhteisestä matkasta, ja mä mietin, että mitäs mä nyt sitten teen. No sitten oikeastaan, jos miettii meidän työskentelyä, niin ollaan puhuttu fokuksesta, työkaluvista, ja me ollaan itse asiassa uudistettu materiaaleja. Tänä vuonna käytiin kuvaamassa Valilla materiaalit uudestaan, mutta sen lisäksi se, mistä valmennus koostuu itsessään, niin meillä on aina työkirja, jonka lisäksi on luento, ja sitten tämän tyyppinen yhteinen ryhmälive-setti joka viikko. Ja tässä on tosiaan 2 trackia. Tämä kuulostaa tosi fäniseltä, mutta käytännössä tämä tarkoittaa, että työkirjat on personoitu sen mukaan, että onko se yrittäjä vai sitten siirryt palkkatöistä yrittäjyyteen. Kumpaakin on ja kumpienkin kanssa ollaan työskennelty. Valmennuskierroksista riippuen meillä on ollut ehkä keskimäärin, että puolet on palkkatyöstä yrittäjyyteen siirtyviä ja puolet on jo yrittäjänä tekeviä. Ja heillä on ehkä ollut se, että haetaan nimenomaan, että ei kasva enää tai kalenteri on täynnä, mutta tili ei ole täynnä, että mitä tehdä, että miten tehdä sellainen korjausliike. Ja sitten nämä on tosi tykättyjä usein entiset valmennettavat ja miten on mennyt. Ja tämä on itse asiassa esimerkki Jasminista, joka oli mukana ihan ensimmäisellä kierroksella, ellei muista väärin. Joo. Jasminilla oli sellainen tilanne, että hän itse asiassa oli töissä proikkarina mainostoimistossa. Ja sitten noin puolivälissä valmennusta Jasmin oli, että ei, että en mä pysty ja mä lopetan ja tähän menee liikaa aikaa ja töissä on haipakkaa. Ja sitten kävikin niin, että Jasmin sai ihan yllättäen potkut. Me ei kuultu Jasminista 2-3 viikkoon. Jasmin oli ilmeisesti alkanut käymään näitä valmennusmateriaaleja läpi ja laittoi meille sitten yhtäkkiä viestin, että hän on nyt myynyt 40 000 ja on tilapäisessä sekobotsitilassa. Niin tämä on mun mielestä tosi makea esimerkki siitä, että mikä on mahdollista, kun oikeasti siirtää sen fokuksen, mistä me puhuttiin siellä heti alussa. Et Jasmin, vaikka oli päättänyt jo investoida valmennukseen, oli päättänyt tulla mukaan, niin sai kuitenkin sellaisen ajatuksen, että ei musta ole tähän jotain liian vaikeaa, kunnes sitten hänet ajettiin olosuhteiden pakosta nurkkaan siinä tilanteessa, että hän sai potkut. Ja sitten vasta löytyi se potentiaali. Mutta tämä oli musta makea esimerkki. On, Jasmin on yksi toinenkin, mikä haluan nostaa esiin, just sen, että esimerkiksi Jasmin on yksi monista, kenen kanssa
valmennuksen käyneistä, kenen kanssa ollaan päädytty työskentelemään myös yhdessä. Eli yksi jos minun asiakkaista tekee yhteistyötä mun asiakkaan kanssa, joten me ollaan näiden yhteyshenkilöt ja nyt me suunnitellaan ensi kesän toteutuksia yhdessä. Aivan. Ja sitten me kysyttiin vielä Jasminilta tämän jälkeen, että mihin hänen ländäs ensimmäisen vuoden liikevaihto, niin taisi olla 80 000 euron kieppeillä. Et silleen kova suoritus kyllä. On. Ja se siirtyi suoraan niin kuin B2B-myynnin markkinoinnin töistä yrittäjyyteen. Ja tämä oli lopputulos. Tässä on lisää inspaavia lopputuloksia. Me ollaan valittu tähän just tällaista, missä on tätä konkretiaa mukana. Eli mitkä on minusta tärkeimpiä on ne työkalut, mitä olette myös tässä koulutuksessa tänään saanut. Eli nimenomaan niitä työkaluja siihen yrittäjyyden edistämiseen ja siihen tulevaisuuteenkin. Valmennus on 10 viikkoa, mutta saatte siinä sellaisia asioita, mistä on teille hyötyä ihan koko loppuelämän. Niin ja sitten silleen, että jos nämä kaikki tyypit on pystynyt, niin miksi just sä et pystyisi? Tavallaan mikä se syy on, että sä et pystyisi? Hiljaisuus. Drop the mic. Joo, niin mä kuuntelin. Sukelletaan vielä vähän syvemmälle tuohon, mitä valmennuksessa konkreettisesti on, ja sitten siirrytään pian noihin teidän kysymyksiin. Mutta jos olet tässä nyt kuunnellut tunnin ajan, nähnyt kaikki nämä oikeat inspaavat muutokset, mitä on tehty, niin olisiko nyt aika sille sun muutokselle? Että jos sä oot siinä pisteessä, että sä oot kyllästynyt odottamaan, sä oot tehnyt päätöksen, että asiat muuttuu, ja sä tiedät, että sä tarvit siihen tukea, niin tämä meidän kevään valmennuskierros voisi olla sulle tosi hyvä ratkaisu. Jos sä oot siinä pisteessä, että sä kaipaat oikeasti step by step suunnitelmaa, mä näytän ne stepit tuosta kohta 10 viikon ajan meidän kanssa käsikädessä tekemistä, ja sä oot valmis muutokseen, niin meillä on sulle valmis polku. Se polku näyttää tältä. Eli niin kuin me aiemmin esiteltiin, niin meillä on tuossa 3 eri moduulia. Me avataan tässä nämä nyt yksitellen vielä otsikkotasolla, koska meiltäkin kysytään aika usein, no mitä tämä nyt konkreettisesti pitää sisällään, että te näytte somessa ja on paljon mainontaa, mutta mitä tämä itsessään tämä valmennus on ja mitä se maksaa, niin me vastataan niihin nyt seuraavaksi. Myöskin tulee, mitä mun pitää siis tehdä 10 viikossa, niin oppimme mukaan nämä asiat pitää tehdä, että sä voit olla itsevä markkinointiyrittäjä. Sun täytyy tuotteistaa sun osaaminen palveluiksi, tästä on puhuttu tänään paljon. Sun pitää oppia hinnoittelemaan itsesi kannattavasti. Mä en ensin hinnoittelu itseäni kannattavasti, niin mä ihmettelen, että miksi viivan alle ei jää mitään, koska mä en ymmärtänyt, minkä verran laittaa katetta, miksi laittaa katetta, miten se edes laitetaan sinne hintaan. Sä opit kirjanpidosta perusteet, mitä sun tarvitsee osata. Se on tosi vähän, sä selviät siitä kyllä. Mulla ei ole minkäänlaista matemaattista koulutusta yläasteen jälkeen, niin mä olen silti selvinnyt. Joo. Taas kerran tätä kirjanpitoa pelataan hirveästi, mutta tämä on niin yksinkertaisin juttu tässä kaikessa. Joo, nyt ei valiteta siitä sitten enää. Ja sä otat sun yrityksen talouden haltuun. Eli tämä on sitä, että sä tiedät nyt, että mulla on projekti, mä myin ekan projektin nyt tässä kuussa, se tuo mulle rahaa tässä kuussa tämän verran, mä tarvitsen rahaa myös ensi kuussa. Ja sä rakennat suunnitelmallisesti sun tulevaisuutta. Sinä vastaat itse sun omasta palkasta ja sä itse rakennat sen. No sitten toisessa moduulissa puhutaan myynnistä, eli konkreettisesti kirjoitetaan sulle myyntiviesti, otetaan ylös ne yritykset, joita sä lähdet kontaktoimaan, ja kontaktoidaan niitä, mahdollisesti pidetään ensimmäiset asiakastapaamiset, sparrataan ryhmän kanssa myyntitaitoja ja tehdään tarjous. Ja se, minkä takia tämä etenee aika rytinällä tähän myyntiin, on se, että meidän täytyy varmistua siitä, että me ollaan tuotteistettu sun osaaminen oikein sellaiseksi, jolle on kysyntää ja kauppaa. Joten me ei niin kuin tässä valmennuksessa mitenkään ährätä ja suunnitella ja mietitä, vaan me oikeasti toimitaan. Eli siinä mielessä on tosi kiva, että joka viikko sulla annetaan tehtävät, ole hyvä, tee nämä ja sitten yhdessä katsotaan sitä edistymistä. Ja se on oikeastaan se ainoa tapa, millä ihmiset on tässä saanut tuloksia, on se, että ne sitoutuu ja tekee nämä stepit, mitkä on valmiiksi pilkottu. Eli tavallaan vältetään sitä, että sä et ole sille, mistä aloittaa ja mitä pitää tehdä, kun sulle on annettu se fokus automaattisesti. Et meidän rooli ei ole se, että me oltaisiin koottu sulle kaikki maailman tieto yrittäjyydestä, vaan me ollaan koottu sulle kaikki tarpeellinen tieto markkinointiyrittäjyydestä, jotta sä pääset 10 viikossa liikkeelle. On, ja sitten tässä on se, että sä oikeasti teet näitä asioita ja etenet, jotta valmennuksen lopussa meillä olisi mahdollista lähteä vaikka tutustumaan siihen, miten saat projektit haltuun yrittäjänä, sä saat hyödyntää sun yrittäjän etuuksia, mitä on esimerkiksi vähennykset, mitä menee firman kuluihin, ja sä saat myöskin nämä personaloidut stepit myöskin sinne jatkoon. Eli tämä kaikki on se, mitä tehdään 10 viikossa, me tehdään meidän antamassa järjestyksessä, meidän antamilla ohjeilla, jotta sä et pääty tekemään vähän jotakin koko ajan, mikä ei oikeasti vie sua maaliin. Tässä on vielä, miten nämä tehdään, eli viikoittain meillä on yhteismiitti, se on
tunnin mittainen live, missä kaikki kierroksella olevat on yhdessä. Siellä puhutaan yleensä viikon teemasta, eli jos on vaikka buukkaat myyntitapaamisen, niin tsekataan, onko kaikilla myyntiviestit kunnossa. Haluatko sparrailla sitä, ketä sun kannattaisi kontaktoida ja miten, tai haluatko näyttää sun tarjousta tai nettisivuja esimerkiksi muille. Sitten sä pääset hyödyntämään rajattomasti meidän tukea, mitä voisi esimerkiksi hyödyntää. Niin, meillähän on yhteinen Slack-kanava. Sä et tainnut ehkä mainita sitä. En ole sanonut, oli salaisuuksia. Joo, Slackissa työskennellään, eli jokaisella valmennettavalla on oma kanava meidän kanssa. Siellä on sparrattu mitä tahansa sisältöideoista henkilöbrändille, annettu kommentteja myyntidekistä, kysytty miten menee, autettu sellaisissa jumiutumistilanteissa. Multa just yksi kysyy, kun me ollaan pidetty one-to-one puheluita valmennuksen pohtivien kanssa, niin siellä just kysyttiin, että entä jos jää jumiin ja tulee ihan sellainen blokki, niin sanoin, että ei sellaista käy, kun Ei niin. me ollaan ikään kuin tässä, ei nyt kantamassa, mutta käsi kädessä kuljetaan matkaa sillalla, jonka te itse kävelette puoleen väliin. On, ja sitten jokaisen matka on myöskin aina uniikki, että vaikka nämä stepit on samat, niin se on musta tosi siistiä nähdä sen 10 viikon aikana, miten niitä tulee eri kohdassa niitä eri oivalluksia ja saa sitä vertaistukea myös muusta ryhmästä. Ja tärkeimpänä tuohon viikoittain listan loppuun, tämä on tarkkaan valittu sana, rakennat unelmayritystäsi. Sä et vaan haaveile siitä, sä et puuhaile sitä, vaan sä oikeasti rakennat sen pala palalta, koska jokainen näistä on sellainen asia, mikä sulle jää tulevaa varten, sulle itsellesi sinne talteen. Sulla on hinnasto, sulla on palvelulistaus, sulla on portfolio, sulla on asiakasviestit valmiina, tarjouspohjat, kaikki. Sinä rakennat ne pala palalta. Jep. Ja tavallaan tämä on kuratoitu sellaisilta ihmisiltä, jotka on jo kulkenut tämän saman matkan. Eli me ollaan menty itse pisteestä A pisteeseen B. Ja niin on myös he. Eli meillä on tässä joitain valmennuksen käyneitä. Kannattaa napata seurantaan Instagramissa, jos se ei ole vielä. Joo, me valittiin tähän semmoisia, kello on myös isot somet tai niin kuin somet aktiivisia. Esimerkiksi Katariina tosiaan löytyy spottarijakso. Mä voin heittää sen vielä uudestaan. Ja itse asiassa meillä on uusikin jakso Jutasta. Me ei olla keretty sitä vielä promoomaan missään, mutta sekin löytyy. Voi napata työmatkalle inspiraatioksi. Me löytyy kaikki kanssa Golden Ticket Spill the Tea nimellä Spotifysta. Ja tässä on vielä muutama lisää. Löytyy Jutta, Saana ja sitten Anna-Stiina. Itse asiassa Jutasta haluan nostaa, että Jutta on myös tehnyt meidän Golden Ticketin brändi-ilmeen päivityksen. Mä oon shopannut Jutalta mun firman brändi-ilmeen. Jutta on tehnyt mun asiakkaille tapahtumia, eli tosi mielellään myöskin shoppaillaan tästä, syödään kuormasta niin sanotusti, eli tehdään myös paljon yhteistyötä sitten Golden Ticketin käytöjen kanssa. Jep, mä vaan näytin. Okei. Nyt on mahdollisuus lähteä mukaan rakentamaan meidän kanssa sun puuhastelusta tuottavaa markkinointiyrittäjyyttä 10 viikossa. Ja kerrotaan vielä tästä, että millaisia vaihtoehtoja sulla on nyt jatkoon ennen kuin mennään noihin Q&A:ihin. Meillä on 2 vaihtoehtoa sinulle. Sä voit joko jatkaa tätä yksinäistä haaveilua, jolla olet myöskin tullut tähän pisteeseen, ja odotella sen oikean hetken odottelua. Tämä on itse asiassa tosi monille se, että kesälomien jälkeen mä sitten, että en mä ennen kesää voi. Yksi viime koulutuksessa, että mutta kun mä haluan lastenkaan kesälomalla, niin mä en viitti tätä ottaa nyt tähän väliin, että sitten on vaikea mennä takaisin töihin. Mutta kun se ajatus muuttuu niistä lomien odottamisesta ihan niin kuin eri sfääreihin, että sen sijaan, että sä lähdet nyt rakentaa yrittäjyyttä ja sulla on elokuussa se yritys, niin miksi sä jäisit odottamaan pidemmälle? Ja jos sä lähdet tähän ykkösvaihtoon, lähdet rakentaa yrittäjyyttä yksin varovasti kokeillen, ja näin tämä on tahallaan toimimalla, sä hukkaat sun tärkeintä resurssia, eli sun aikaa. Miksi sä et aloittaisi nyt asiaa, vaan miksi aloittaisi puolen vuoden päästä? Jos sä voit joka kuukausi tienata 5 tonnia itsellesi puolessa vuodessa, versus että sä oot samassa pisteessä vielä ensi vuonnakin. Tai sitten sä voit lähteä nytten oikeasti antaa 100% sun yrittäjyysunelmien toteuttamiselle, lähteä rakentamaan markkinointiyrittäjyyttä meidän kanssa 10 viikossa, ja ei tarvitse olla yksin matkalla, siellä on vertaistukea, minä ja Suvi ollaan matkalla mukana, juhannukseen saakka mennään tuosta huhtikuun alusta, ja sä noudatat todella toimivaa askel-askeleita etenemissuunnitelmaa, noita steppejä, mitä näytettiin, itse asiassa kerrotaan vielä kohta tuossa. Eli kumpaan veneeseen sä haluat hypätä? Ja jos sä oot valmis tälle kakkosvaihtoehdolle, niin meidän valmennuksessa sä opit, mitä sä myyt, kenelle sä myyt ja miten sä myyt. Ja näin meidän palvelulupaus on se, että sä opit sen, miten sä voit laskuttaa 5-numeroisia kuukausia markkinointiyrittäjänä 10 viikon aikana. Paljon ollut puhetta, niin kerrotaan vielä, eli mitä sulle jää käteen valmennuksesta. Testattuja ja myytyjä palveluita markkinointiyrittäjänä, kuten sanottiin, että me halutaan, että sä oikeasti lähdet myymään niitä valmennuksessa, ja sieltä tulee sitten rahaa, eli ne on myös laskutettua. Sulla on oikeasti itsevarmuus omasta osaamisesta ja hinnoittelusta.
tämä poistaa sen huijarisyndrooman, kun sä tiedät, mitä sä myyt, sä tiedät sun arvon, sä et ole mikään huijari, sä oot ammattilainen, joka myy osaamistaan. Sulla on innostava, inspiroiva yrittäjyysyhteisö. Tuossa oli itse asiassa just viime Golden Ticketin kierros, kävi syömässä keskenään dinnerillä. Mä olin vähän kateellinen, meitä ei kutsuttu. Milloin ovat WhatsApp-ryhmät, missä ne jatkaa sitten vielä valmennuksen jälkeenkin. Ja ennen kaikkea sulla on avaimet innostavaan arkeen, uuteen työelämään, avaimet siihen, että niin kuin, maailma on oysterisi, koska sä voit itse rakentaa sun yrittäjyyttä ihan miten sä haluat. Se on osteri. Oysteri. Se on englanniksi oyster. Mulla on siis uudet taulut, missä on osteri. Tässä, kun katsot tätä runkoa, niin tuleeko mitään kysymyksiä mieleen? Me vastataan niihin nyt samalla, mitä tuolta muutamiin kyssäreihin. Me tullaan myös tarjoamaan aikoja one-to-one-puheluille. Voi jutella meidän kanssa valmennuksesta. Mutta tässä tosiaan vielä 3 moduulia, viikoittaiset tapaamiset, Slack ja valmiiksi suunniteltu polku huipulle. Itse asiassa mä haluan kysyä, koska te näitä kaikkia aiheita on tänäänkin katettu tässä koulutuksen aikana. Mikä näistä on semmoinen, mikä olisi teille niin kuin se tärkein juttu, koska minua myös kiinnostaa, että mitä ne haasteet siellä on. Eli täältä, mikä olisi se palanen, minkä sä tarvitset nyt tällä hetkellä kipeimmin? Voidaan myös puhua siitä sitten vielä lisää, mutta mitä sä kaipaisit näistä? Ja noista one-to-one-puheluista niin jaetaan tuohon kohta linkit, mitä voi myös varata. Meillä on tuolla ekan valmennukseen lähtenyt viime viikolla mukaan, niin he on siis ollut koulutuksessa mukana, parannut puhelut tsekatakseen vielä, että hei, sopisi, että olisiko tämä valmennus mulle hyvä ratkaisu, ja sitten on sen päätteeksi päättänyt lähteä mukaan valmennukseen. Eli ne on just sitä varten, että voi vielä sitä omaa tilannetta peilata, jos haluaa. Mutta kyllä nekin on yleensä ollut puhelussa, että en mä oikein tiedä, kai se oli kiva nähdä, ei mulla oikeastaan ole niin paljon kysyttävää. Mutta haluan kuulla tosiaan, että mikä näistä on se, mikä. Joo. Tuotteistus, hinnoittelu, oman osaamisen tuotteistaminen, hinnoittelu. No sen takia ne onkin heti viikolla 2 ja 3. Ja itse asiassa sanon tuosta 3 viikon taijasta seuraavaksi, kun mä eka lukasen, tuli vähän pidempi kommentti. Katsotaan noita. Jos miettii tätä verkkokurssin tekemiseen, saako tätä Golden Ticketissä apua myös sen hinnoitteluun? No verkkokurssi menee enemmän tuonne kuluttajapuolelle. Eli kuitenkin keskitytään siihen, että myydään yrityksille palveluita. Mutta on meillä varmasti niin kuin osaamista ja näkemystä siihen nyt niin kuin tämän tiimoilta, että tietystihän me myydään tätä sekä yrittäjille että kuluttajille, että joitain näkemyksiä kyllä varmasti on, mutta jos tavoitteena on pelkästään rakentaa verkkokurssi, niin me ei olla siihen oikea valmennus. Mutta jos on tarkoitus, että se on yksi tulovirta markkinointiyrittäjyyden joukossa, niin kyllä meillä siihen näkemyksiä ja ajatuksia on. Vastasinko kysymykseen? Oli hyvä, joo, koska ei ole verkkokurssivalmennus, mutta se voi olla yksi monista tulovirroista. Joo. Ja sitten otetaan, Joo, mä ihastuin tähän, kun kannattaa just hinnoittelua ja tuotteistamista, koska nehän on siis täällä meillä heti ekassa moduulissa, niin ensimmäisten viikkojen aikana me ollaan päästy teidän kanssa jo hinnoittelemaan sekä tuotteistamaan niiden palveluita, ja meillä on siis tähän tyytyväisyystakuu 100%. Me ollaan niin varmoja tästä valmennuksesta kaikkien meidän kierrosten jälkeen, että meillä on myös tyytyväisyystakuu. Eli jos sä katsot valmennuksen luennot, sä ostauduit ryhmäpuheluihin, sä teet ne tehtävät, ja 3 viikon jälkeen sä toteat, että ei tämä palvele mua, saat rahat takaisin. No hard feelings. Joo. Ja tuossa itse asiassa oli kiinnostava kysymys siitä, että onko olemassa valmennettuja, jotka ei saa vakiinnetettuja tuloja, niin on, joka johtuu siis siitä, että he ei ole tehnyt näitä luentoja tai osallistunut tai tehnyt tehtäviä, eli mehän ei voida tietenkään kenenkään puolesta tehdä sun yrittäjyyttä valmiiksi tai kontaktoida muita, mutta ei ole yhtäkään sellaista, joka olisi ottanut ne opit ja ei olisi onnistunut. Eli se on sitten käytännössä itsestä kiinni, että ottaako ne käytäntöön ja toimii. Et siinä mielessä ei kannata lähteä mukaan, jos ei ole aikomusta sitten toimia. Ja toki jos miettii kevään kierrosta, valmennuksen hinta on 3650, alvit päälle, nehän pääsee sitten vähentelemään. Ja tähän pääsee mukaan varausmaksulla, joka sitten vähennetään valmennuksen hinnasta. Ja myös varausmaksun saa takaisin, jos päätyisi siihen, että haluaa tyytyväisyystakuun hyödyntää. Eli mä koen, että sitä, että yrittäjyydessä on niin paljon, sit myöhemmin voi tulla riskejä, niin miksi tämän aloittamisen pitäisi olla riskiä? Eli me ollaan haluttu tarjota sen takia tämmöinen mahdollisuus tuon tyytyväisyystakuun puolesta. Ja samoin mulle yrittäjänä olisi ollut tämmöistä panosta laittaa, joten me ollaan haluttu myöskin jakaa toi mahdollisiin maksueriin. 3 maksuerään ei mitään lisäkustannuksia. Ja tämä on nyt tälle viikolle, tämä hinta, 3650.
ensi viikosta alkaen se on 3800, jos meillä on vielä paikkoja jäljellä. Eli ensimmäiset on siellä jo mukana. Sieltä oli laittanut Juliakin mulle just LinkedIn kutsua esimerkiksi, niin heillä on jutut jo käynnissä. Eli tämä on se, mitä kevään kierros investointina tarkoittaa. Ja ehkä tästä, mä jotenkin tykkään puhua tästä hinnasta vielä, että monet kokee, että tämä on tietysti iso raha, ja tämähän on iso raha, mutta jos sitä peilaa esimerkiksi siihen, että jos mä en käyttäisi katellaskuria tai hinnoittelisin väärin, niin aika nopeasti tuollainen summa on hävittynä versus sitten ne opit, mitä siinä niin kuin valmennuksessa saa. Et jotenkin silloin, kun pitää investoida itteensä, niin on tosi vaikea perustella sitä, versus jos sä olisit lähtenyt perustaa kahvilaa, niin sä maksaisit 10 000 itsellesi lattekoneet ja sisustukset. Ei riittäisi. Ei, niin ennen kuin sä olisit myynyt yhtään kahvia, mutta tämä ei ole mitään sellaista kosketettavaa niin kuin tangible asiaa, niin se tuntuu jotenkin vaikealta perustella. No niin, tähänkin hintaan on vaikuttanut meissä ajatus, että tämä pitää olla sellainen, mikä on realistista tienata mahdollisimman nopeasti takaisin. Eli jos me tänäänkin puhutaan 5 000 euron tienaamisesta kuukaudessa, niin tämä kaikki on sitä samaa. Eli sä ostat meidän osaamista, jotta sä voit hyödyntää sen ja tehdä itsestäsi rahakoneen. Niin, ja me ollaan itsekin investoitu useampiin eri valmennuksiin, tämän hintaisiin, mutta myös kalliimpiin, ja tietyllä tapaa opeteltu vaikka tapa myydä valmennusta tai tehdä verkkokurssia, ja se, että me ollaan opittu 10 viikossa tai 8 viikossa tekee joku juttu, niin on paljon arvokkaampaa kuin se 5 000, mitä me ollaan maksettu, versus että me opeteltaisiin 2 vuotta itse jotain asiaa. Ja sitten tietysti tämä on subjektiivista, että mikä on uuden arjen ja työarjen hinta kellekin. Eli jos olet konkreettinen tasolla siinä pisteessä, että kaipaat step-by-step-suunnitelmaa, jatkuvaa mentorointia, tykkäät meistä, meidän energiasta, niin sitä on luvassa kevään kierroksella. Jos olet oikeasti valmis muutokseen, niin sä voit lunastaa sun paikan maksamalla ton varausmaksun. Mä näytän ton meidän landing pagein ja laitan sen linkin kanssa vielä tähän. Eli siellä on vielä lisätietoa tuosta valmennuksesta ja sitten vastataan teidän kysymyksiin sekä muihin useiden kysymyksiin, mitä on tuohon kerätty. Eli vaihdetaan vaan jakopaikka. Älkää karatko minnekään, koska tuossa tulee paljon asiaa noiden kysymysten muodossa. Eli Urli on niinkin helppo kuin valmennukseen. Eli 6.4. alkaa. Ja täällä tässä on tosi paljon samoja elementtejä kanssa kuin mitä ollaan puhuttu. Tässä näkyy vielä näitä työkaluja. Siinä on sun Excel-laskuri. Tässä on sun videomateriaaleja, mitä esimerkiksi katsot siinä. Ja täältä löytyy näitä referenssejä itse asiassa vielä lisää. Ja tuossa kun joku puhui just, että onko saavuttanut vakaan tulon tai ei, niin meillä on täällä 10 arvosteluita noita meidän valmennuksen käynniltä, mistä löytyy tarinoita vieläkin lisää. Täältä kun klikkaa I'm in, niin pääsee sivulle, mistä täyttää sähköpostin. Jos sulla on Y-tunnus, niin laitat sen. Jos ei ole, niin ei tarvitse laittaa. Ja osoite. Ja tästä valitset vielä, missä maksuerissä haluat hoitaa ton. Ja paikat tarjotaan ilmoittautumisjärjestyksessä. Ja viimeistään 3.3. pistetään sitten ovet säppiin ja lähdetään työskentelemään meidän valmennuslaisten kanssa. Tässä on tosiaan vielä se, että meillä on kumpi tahansa sun starttaus, lähdet sä palkkatyöstä yrittäjäksi tai haet sä markkinointiyrittäjälle kasvua, niin meillä on sulle kumpikin oma kaista, mitä mennä. Täällä löytyy vielä nämä moduulit, voit tutustua rauhassa, ja täällä on myöskin sitten eniten kysyttyjä kysymyksiä. Ja sitten täällä on ihan alhaalla jemmassa, tässä on vielä tämä 21 päivää, että mitä se tarkoittaa. Tämä on minusta tosi kiva juttu, mikä ollaan voitu mahdollistaa myöskin tässä. Eli voit lähteä oikeasti kokeilemaan ja antaa itsellesi ja meille mahdollisuuden. Ja siinä ei ole mitään niin kuin hävittävää. Täältä vielä alempana löytyy puheluajat. Laitetaan teille myös linkit vielä tuohon, mutta sieltä päädyt siis sivulle, mistä voi suoraan varata mulle aikaa tai sitten Suville aikaa. Meillä on näitä aika rajallisesti. Jos ei löydy sopivaa aikaa, niin sä voit laittaa myös vielä viestiä. Mutta tässä on siis ideana nimenomaan peilata siihen, että onko Golden Ticket-valmennus sopiva ratkaisu. Puhutaan just sun tilanteesta yksilöllisesti, mutta tämä ei ole mikään pakkoväylä sinne valmennukseen lähtiessä. Mutta se on vaan semmoinen haluttu tarjota, jos haluat jutella vielä meidän kanssa etukäteen. Mutta aika lailla just puhutaan siitä palveluksen soveltuvuudesta. Hyvä, vihdoin. Ei kiusata enempää. Nyt päästään ei kysymyksiin. Ei tämä kiusaamista, kun tämä on sitä pihviä. Mä hyppään tuolta takaisin tähän vielä näihin kysymyksiin ja jaan noi
linkit tuohon vielä kanssa. Ihan pieni hetki, niin mä laitan noin mun ja Suvin noin. Siellä itse asiassa oli viime viikolta koulutuksesta tulleita varauksia. Mulla huomenna 9 oli jo mennyt esimerkiksi myöskin, mutta tuosta pystyy varaamaan sitten pätkää. Hyvä. Mä kaivan täältä chattiin. Sieltä ja mä katson täältä meidän kysymyksistä. Mä nappaan tämän, tätä tulee eniten. Eli tämä tulee niin nopeasti, apua, mutta rehellisesti, jos sä voit lähteä huhtikuusta alkaen edistää sun yrittäjyysunelmia, käytät 2-5 tuntia viikossa tähän valmennukseen, Instagramin pläräämisen sijaan, niin miksi sä et lähtisi kokeilemaan? Sä saat itse valita, mihin sä aikaasi käytät, mutta tämä on 2-5 tuntia viikossa. Mä uskon, että saat sen kaivettua sieltä kyllä. Ja tässäkin on kyse vaan niin kuin rutiineista. Yes. Täällä oli tällainen kysymys, että onko antaa vinkkejä, miten osa-aikainen tuntityö, myynti- ja markkinointitehtävissä kannattaa hinnoitella? No mä nyt spoilaan valmennuksen yhden tärkeimmän teesin kaikille, ketkä olette tähän asti ollut kuulolla, niin lähtökohtaisesti me ei neuvota myymään tuntityötä, eli sä myyt aina arvoa projekteissa. Aina se ei ole mahdollista ja markkinointialalla on tietysti totuttu ostamaan tuntityötä ja se, miten me ollaan itse tehty, niin se katelaskuri, mitä tuossa esiteltiinkin, tai projektilaskuri, niin se laskee sulle. Sun pitää siinä laskea, että kuinka paljon aikaa sun itselläsi menee, jonka perusteella siihen laitetaan tietty prosentuaalinen kate päälle ja sitten osataan antaa asiakkaalle se hinta. Mutta mä en myisi tuntityönä mitään. Hinnoittelisin sen perusteella, kuinka paljon sulla menee siihen aikaa, kuinka paljon haluat saada itsellesi per tunti, mutta asiakkaalle en myy sitä tuntityönä. Me esimerkiksi saatetaan myydä Jonnin kanssa työpäiviä. Joo, mulla on tosi paljon työpäiväasiakkaita nimenomaan. Eli sitten siinä on sovittu vaan, että heillä on esimerkiksi somepaketti ja sitten siinä on tietty määrä julkaisuja, kuvaukset ja manageroinnit. Ja sen lisäksi heillä on vaikka 5 markkinoinnin työpäivää, mitä he voi käyttää vapaasti nettisivujen päivittämiseen, metamainontaan, mihin tahansa tavallaan markkinoinnin piirissä olevaan. Eli sitten myydään niin kuin työpäiviä. Totta kai satunnaisesti jotain tuntee, mutta se ei ole se, minkä perusteella lähdet yrittäjänä tekemään. Alihankkijana tilanne on tosi eri. Eli mulla on alihankkijoita tiimissä, jos sieltä on joku nyt linjoilla ja sanoo, että mitä hittoa, mähän teen tunneilla. Mä sanoin, että niin, koska se menee vaan niin alihankkijana, että nyt mä oon siinä välissä, joka ottaa siitä pienen osuuden. Jos sä et ole valmis myymään sun palveluita itse suoraan asiakkaalle, alihankinta on tosi hyvä vaihtoehto, sä pystyt myös sillä työllistymään ihan täyspäiväisesti ja tienaamaan sillä elannon. Mulla on siitä 20 hengen kokemus, itse asiassa enemmänkin koko kaikkien vuosien ajalta. Eli mulle alun perin myöskin oli se, että mä tein alihankintana osan ja osa oli mun omia asiakkaita. Ja sitten mä vaan pikkuhiljaa haluin siirtyä niihin omiin asiakkaisiin, koska niistä sai enemmän ja mä sain sitten enemmän sitä vipuvartta myöskin siihen tekemiseen. Sitten, miten valita oikea suunta siitä, mitä myyt, kun osaaminen on hajallaan monella eri osa-alueella? Tämä on minusta kiinnostava kysymys siitä, että ensinnäkin tarviiko sitä suuntaa valita? No, ehkä tarvii. Meillä on ollut sellaisia valmennettavia, kenellä esimerkiksi tulee mieleen tuosta, en tiedä onko tuossa esimerkiksi EEMI, tällainen kuin digi-EEMI. EEMI oli itse asiassa aika tasavahva sekä SEO että SEM-puolen tekijänä, mutta siitä sitten valittiin keihäänkärjeksi SEO ihan vaan sen takia, että on helpompi jäädä jostain mieleen. Ja aika usein SEO-tekemistä on sitten kuitenkin helppo laajentaa SEM-puolelle. Vaihtoehtoja on tosi monia. Välillä oman osaamisen tuotteistamisessa tehdään hissipuheita useita erilaisia. Mä itse esimerkiksi joissain tilanteissa mä olen vaikuttajana tai henkilöbrändinä. Tässä tilanteessa mä olen tällä hetkellä yrittäjyysvalmentajana. Jossain tilanteessa mä voin olla markkinointipäällikkönä, joka on ulkoistettu. Että meillä voi olla useita erilaisia hattuja, mutta me jotenkin uskomuksia tai helposti kasahdetaan sellaisia uskomuksia, että ei voitaisi olla. Vastasitko me ollenkaan? Vastasit. Ja kysykää tekin rohkeasti. Me nähdään, että teitä on siellä 10 linjoilla. Tämä aihe on selvästi sellainen, mikä teitä kiinnostaa. Niin kysykää meiltä valmennuksesta, kysykää mikä teitä mietityttää. Ja poimin tähän väliin täältä usein kysytyt kysymyksistä, kun Suvi etsii tuolta sillä aikaa. Eli tämä on se, mitä voi myös puheluissa miettiä. Sopiiko valmennus juuri minulle? Jos sä oot markkinoinnin ammattilainen ja jos sulla on markkinoinnin kokemusta, jos joku maksaa sulle palkkaa markkinoinnista, niin sinä voit työllistyä markkinointiyrittäjänä. Sähän myyt vaan sitä samaa asiaa, mutta se ei tule palkkana, vaan se tulee rahana.
ja sä et maksa johtoryhmän kahvitteluiden välissä ja muuta, vaan se raha tulee suoraan sinulle. Toi oli bootcamp, mistä moni sanoi, että resonoi se, että ai niin, siitähän maksetaan kaikki firman hurlumaheet välistä. Ja jos sä oot ollut tähän asti mukana, niin mä oon hyvin varma siitä, että sä oot aidosti kiinnostunut tästä. Ja me ei odota valmennukseen myöskään sitten mukaan ketään, jos me ei 100% olla valmiita, vaan me osataan auttaa sua. Eli se on yhtä lailla, että kun me lähdetään tutustumaan teidän kanssa, tutustutaan yhdessä siinä vielä lisää, joten ei ole mitään pelkoa siitä, että me lähdettäisiin tässä nyt väkisin jotakuta raahaamaan yrittäjäksi, vaan tämä on semmoinen asia, että me halutaan oikeasti työskennellä ihmisten kanssa, jotka haluaa rakentaa sitä markkinointiyrittäjyyttä. Ja jos sä oot valmis tekemään sitä muutosta, rakentaa sen oman näköisen arjen ja ottaa omiin käsisi sen, miten sä työllistyt, niin tämä sopii sinulle. Just näin. No sitten yksi, mitä me saadaan usein on, että ei ymmärrä, mitä konkreettista valmennus antaa. Tässä tosiaan olikin ne portaat, 3 moduulia, joka viikko työkirjat, luennot ja viikko viikolta näistä rakentuu sun yritys. Eli ne kerätään sitten yhteen Drive-kansioon, jonka perusteella voit sen jälkeen pyörittää omaa yritystä. Ja konkreettisesti aika monelle jää käteen asiakkaita, arvokkaita kontakteja ja innostava yhteisö. Et tietyllä tapaa me ei osata tarpeeksi korostaa sitä porukkaa, joka siinä kerääntyy, että sun muita ihmisiä, kenen kanssa jakaa pala palalta sitä yrittäjyysmatkaa viikko viikolta, saada vertaistukea, käydä läpi, saada kommentteja, sparrata. Niin se on tosi monelle merkityksellisin asia, vaikka meidänkin osaaminen on tietysti kiva lisää. Ja ehkä semmoinen konkreettinen, niin siitä voi jäädä käteen uusia asiakkaita. Tai uusi elämä. Okei, bold. No, mutta se on totta myöskin. Ja arvokkaita kontakteja, eli myöskin mun valmennus on päättynyt ostamaan toisiltaan myöskin asioita. Koska siellähän on samaan aikaan valmennuksessa ihmiset, jotka on samankaltaisia kuin sinä. Hän voi vaikka palkkatoissaan nostaa sinulta, että voitte lähteä yrittäjänä tekemään jotain yhteistä. 1 kierros sieltä 2 perusti yhteisen yrittäjyyspodcastinkin. No niinpä se on. Joo. Oli nämä ulkomailta etätyötä tekevät. Joo. Se oli 2 Italiassa, ihan eri puolella Italiaa, mutta he rupesivat sieltä rakentaa etätöihin sopivaa yrittäjyyttä. Niin etkö usko, että juuri sinusta on tähän? Ja sulla oli viikolla useampia näitä puheluita. Niin mitä sä sanoit niille, jotka sanoo tätä sulle siinä puhelussa? Että haluaisin jutella tästä vielä, koska ei musta ole tähän. No mä aina sanon vaan sen saman, että sä ajattelet liian pienesti. Mä en tiedä, että onko se hyvä juttu sanoa vai ei, mutta ehkä se pitää kuulla monta kertaa kanssa. Niin, ja se mitä me ollaan tässä puhuttu, että huijarisyndrooma on tällainen krooninen vaiva markkinoinnin ammattilaisten keskuudessa. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että tämä on tosi naisvaltainen ala, ja tämä on niin kuin naisille tyypillistä pienentää itteensä. Tähän haluan vaan sanoa sen, mitä sä sanoit jo, että jos sulle maksetaan sun osaamisesta palkkaa, ei ole mitään syytä, miksi et sä voi laskuttaa siitä. Ja tavallaan tämä on yksi syy, miksi meidän valmennus on olemassa niille ihmisille, jotka ei halua haalia sitä kaikkea, vaan haluaa, että joku on pilkkonut tämän step by step. Ja sitten toisaalta haluaa myös, että on sitä vertaistukea. Että tavallaan ne 2 elementtiä. Sulla on selkeät tehtävät, sun ei tarvitse arpoa, että mitä sä alat tekee, ja sä saat siihen myös vertaistukea. Hyvä vastaus. Poimin tämän viimeisenä vastauksena tallenteelle. Jatketaan live-tilassa olevien kanssa vielä keskustelua. Tästä voi kysellä sitten meiltäkin, kun tallenne ei ole päällä, jos rohkaistuu vielä enemmän. Jos ajattelet, että tämä on tosi hyvä, mutta mun täytyy vielä miettiä, niin sun tieto ei lisäänny sillä, että sä pohdit lisää, joten nyt kannattaa kysyä meitä chatissa tai heittää kohta mikkiä päälle. Jos katsot tätä tällä hetkellä tallenteelta, niin voit myös laittaa meille DM, voit laittaa sähköpostia, paras se puheluaika. Me vastataan tosi mielellään näihin kysymyksiin ja pohditaan tätä teidän kanssa. Tämä on tosi iso aihe. Sulla ei välttämättä ole tähän valmiita vastauksia vielä, mutta voidaan yhdessä niitä löytää ja ratkoa. Ja sä huomaat samalla, että tosi monilla on näitä samoja haasteita ja pohdintoja kuin sulla, ja meillä on Suvin kanssa valmiudet ratkoa. Ja me ymmärretään tietysti, että investointi oman osaamiseen jännittää, mutta sitten samalla ainakin mä itse ajattelen, että se on parasta, mitä mä oon ikinä tehnyt yrittäjänä. Et tietyllä tapaa, kun nieli ylpeyden siitä, että okei, mä en osaa tätä välttämättä itse, joku muu voi auttaa, mutta joku muu on jo tehnyt sen. Mähän säästän itse asiassa rahaa tällä investoimalla, siksi me käytetään sanaa investointi. Tämä on itse asiassa hyvä päättää tallenteen osalta, ja ne, jotka on livessä, niin saa vielä sitten lisäpanosta meiltä. Täällä on hyviä kysymyksiä, niin vastataan myös vielä niihin. Mutta jos katsot tallenteelta, niin tuosta löytyy alta sitten vielä linkit noihin muihin varauksiin. Saati moikka. Niin sieltä jatkuu, ja nyt meillä alkaa privasetti täällä vielä. Toivottavasti tallenne menee pois. Kiitos Nea, paitsi sä varmaan jo menit. En saa tallennetta pois päältä. Pieni hetki. Kyllä mä saan sen pois päältä.
Tuohon tuli kysymys kesälomista, puhutaan niistä. Joo, mä käyn vielä katsoa sen kyssärin. Mä näin sen Joo. vaan tilaa.